Peruskahvit. Raskaan sarjan Anti-Lifestyle Podcast. Tarjoilijana Juha Laitalainen ja Niko Ravattinen. Sinun parhaaksesi. Tervetuloa viihtymään. Huomasin tuosta sosiaalisen median puolelta tänään, että oli hirveästi jotain sellaisia kuvia, missä jengi poseerasi niinku alasti mallinuken kanssa ja sit siinä oli jotain, että älä laihduta ja älä mahdu muottiin. Varmaan jotain tämmöisiä innovatiivisia hashtageja oli käytetty. Niin pienen tutkimuksen jälkeen niin selvisi, että tänäänhän on älä laihduta päivä. Niin oot sä laihduttanut tänään? Totta kai mä oon. Niin. Ja siitä tuli mieleen, että Mikko Maestro on erittäin hyvä showpainija. Eli Suomessa on showpainia ja niillä on ihan oma. Sulla vaan sattui tulemaan tosta mieleen. Joo, sattui tulee siitä mieleen, koska Mikko Maestro on aivan jumalallisen näköinen. Joo. Ja kuten näette, niin naiset tietää. Niin. Eli käykää Mikko Maestron Facebook-sivuilla tykkäämästä hänestä. Ja kattokaa suomalaista showpainia. Mutta tämä laihduta-päivä on todella hyvä idea, koska on liikaa syyllistämistä ja semmonen, että hirveän paljon katsotaan vaikka jonain tiettyinä päivinä tai näitä kuureja. Nyt varsinkin taas alkoi tää median paukutus kesäkuntoon. Niin, totta kai. Itse asiassa aika yllättävän myöhään. Nythän on... Joo, siis yllättävän myöhään. Ja siis mä en tiedä mistä se johtuu. Huvittavahan se on, että ei se varmasti kenellekään tule toimia, vaikka vetäisikin hirveän tämmösen crash-dietin. Niin... Joo, ei missään nimessä. Siinähän pahimmassa tapauksessa, jos tehdään puhtaasti estetiikkaa miettii, niin sinulla tästä jää nahka roikkumaan. Sitten se lopputulos ei välttämättä olekaan enää niin esteettinen, mitä niinku tavoitteli. Mutta mulla on ehkä pikkasen toisenlaista ajatukset tästä älä laihduta päivästä, vai mikä tän nimi nyt olikaan. Että ainakin itse niinku mun suurin probleema mun ruokavalion ja ruokailun kanssa on se, että mä tavallaan en ahmi, mutta tykkään syödä tosi paljon ja mun niinku painohallinta kärsii siitä jonkinlaisesta ahmimisesta. Eli tämmönen päivä, missä mulla tavallaan, niinku, siis nyt on vaan tää henkilökohtainen kokemus. Mä ymmärrän, että tossa on niinku paremmat tarkoitusperät tossa taustalla. Mutta se viesti, mikä mulle siitä tulee, on semmonen, että hei, osallistu tämmöiseen päivään, että mennään nyt niinku sikailee. Siis teekö mun ensimmäinen ajatus on se, kun tää on just se, että miten mä mielen ruuan. Ehkä näin yleisestikin. Että mulla on pikkasen niin vääristynyt suhde siihen ruokaan. Eli kun se viesti, mikä mulle just tulee, on se, että nyt lähdetään binge eat. Tämä on se pointti, että niinku ihmiset, kun puhuu hirveän paljon syyllistää, niin ihmisille tulee tämmöinen epäterve suhtautuminen ruokavalio, joka nimenomaan johtaa ahmimisjuttuihin. Ja nyt tämmöinen päivä, että syö mitä vaan, niin ideana voi tulla esille se, että hei, on ihan ok syödä vaikka yhtenä päivänä näin. Ja ilman semmoista neuroosia, että nyt kun on yhtenä päivänä syöty, niin pitää viikko liikkua tai käydä juoksematolla tai muuta. Eli pyritään välttämään näitä ruokavalioihin liittyviä neurooseja, jotka nimenomaan johtaa epäterveelliseen ravintoon. Koska kysehän ei ole siitä, mitä silloin tiellä syö, vaan kyse on siitä, mikä sun elämäntapa on. Tiedätkö tarkemmin tästä päivästä silleen, että mikä sen niinku takana on? Onko tämä puhtaasti tämmöinen somehype juttu vai onko siinä messissä joku... Takana just tää idea, että... Onko joku taho mukana? Sitä mä en tiedä. Ei mua olisi niin paljon kiinnostanut. Niin, eikä mä millään tavalla nyt itse viedä tätä päivää. Niin, joo, enkä mä siis tosiaan tää oli ensimmäinen kerta, kun on kuullut mistään vastaavasta. En vietä, enkä myöskään aio viettää. Koska sä oot oman elämäsi herra, joten kaikki vaan päätöksiä itsestäni lähtien kyllä, ja vihaan auktoriteettia. Niin, mulla on tää sisäinen sankari, mitä mä ruokin joka päivä. Et tänäänkin on tullut käytyä painonnostovalmennuksessa ja syöty oikein terveellisesti ja olen kyllä laskenut kalorit tältä päivältä. Vähän mietin kyllä, kun näin sen jossain Twitteristään älä laihduta päivän jutun, että pitäisiköhän tänään tehdä semmoinen intuitiivinen päivä syömisen suhteen, että syö vaan niinku nälkään. Ja itse asiassa mun mielestä tää strategia on mun mielestä pikkasen niinku, tuntuu niinku fiksulta painohallinnan kannalta, koska jos sä ajattelet nyt niinku sun loppuelämää, niin sä et varmaan halua koko loppuelämää stressata sun niinku ruuasta ja laskea sun ruokaa, että mitä sä syöt. Eli tavallaan se, niinku se tavoite, vois kuvitella, että suurimmalla osalla se tavoite olisi jossain siellä, missä olet tullut lapsena. Eli sä liikut paljon, sä oot tosi niinku aktiivinen, sähläät koko ajan, teet jotain niinku hauskaa ja sit sä syöt sen niinku nälän mukaan, mutta et sulla on joku semmonen
siinä on semmoinen niinku joku semmoinen niinku luonnollinen niinku reaktio tai semmoinen suhde siihen ruokaan, että sä syöt niinku tarpeeksi. Se ei toimi sen takia, koska meidän yhteiskunta ei ole rakennettu niin, että se voisi tukea tätä luonnollista. Niin, totta kai. Näinhän se oli, se pitää tavallaan niinku oppia ehkä jollain tapaa, mutta mä väittäisin, että monet lapset, jotka ei ole vielä niin ehdollistuttu sillä, niin osaa sen ehkä pikkasen paremmin. Kun lapsethan on aina silleen, että ne ei syö, jos siis tiedät, sä et voi pakottaa lapsia syömään. Tai siis voit, mutta niin, sit syntyy meidän kaltaisia yksilöitä. Niin. Mutta esimerkiksi tämä, että kun välitunneilla käydään kaupassa eikä syödä kouluruokaa. Munalaasteilla ei saanut käydä poistua koulualueella, että tommonen ei ollut mahdollista, eikä siellä ollut mitään karkkeja tai mitään kokisautoa. Mä puhun yläasteesta. Joo, ei ollut yläasteella. Mutta meillä ei meilläkään ole sallittu, mutta kaikki teki sitä. Niin. Ja siinä oli se, että monesti se ruoka sille päivälle oli rasiallinen donitseja ja sitten energiajuoma. Joo, siis itse asiassa kun oma kouluhistoria on niin kamalan lyhyt, eli se on tosiaan pelkästään peruskoulu, muutama hyvin epäonnistunutta vuotta lukiossa ja sitten niin putkikoulu. Ja tämän lukio- ja putkikoulun välillä oli useampi vuosi. Ja sitten kun aloitin tämän amiksen ja olikohan mä 20, sanotaan että mä olin 21 tai vähän päälle parikymppinen. Ja sitten nämä muut tyypit oikeastaan oli suoraan peruskoulusta tulleita, niin ne teki just tätä. Että ne lähti, siinä oli vieressä joku K-kauppa, ne meni hakemaan jonkin donitsia karkkipaketin ja kaikki joi energialimppariin, jotain, mitä niitä nyt onkaan tällaisia. Siis mä olin ihan, mulla oli niin semmoinen sukupolvikokemus, vaikka meillä ei ollut varmaan 6 vuotta ikäeroa näiden tyyppejä, koska musta se oli aivan järkyttävää. Siis ei mulla ainakaan kotona mitään tollasta hyväksytty, että se oli niinku... Mä oon kuvitellut, että pöyristyneen ravatti sen kamalla. Aivan hirveetä, joo. Fedora meinasi lähteä pois päästä. Mä olin siis yläasteella itseäni, mä olin aina tosi tyytyväinen siitä kouluruoasta, mitä mä sain. Mä aloin vielä tosi aikaisessa vaiheessa kasvissyöjäksi, se ruoka ei todellakaan ehkä ollut mitään maailman maittovinta, mutta mä olin aina tosi tyytyväinen siihen, että mä saan ruokaa. Että se oli kuitenkin jotain ja sitten oli näkkäriä ja maitoa ja se jotain. Musta se oli ihan erittäin. Mulle ei käynyt edes mielessä semmoinen ajatus, että lähtisi hakemaan jotain karkkia. Joo, ei mulkaan, mutta siinä on semmoinen, että yläasteella aika monesti kävi se, että kun kaikki muut lähti, niin oli vähän pakko. Ja sitten kun siinä on se, että siinä ei ole aikaa kuitenkaan käydä kaupassa ja syömässä. Että kyllä mä monesti yritin tehdä sitä, mä tosi nopeasti kävin ruokalla syömässä, sit sieltä kaupasta mä tosiaan en hakenut mitään donitseja ja muuta, mä hain tyyliin jonkun energiajuoman tyyliin tai jonkun limpparin tai tällaista. Mutta mäkin olin tosi tyytyväinen. Ainoat poikkeukset oli se, että mä en ymmärrä miksi ne tekee sitä, että ne tekee ruokia, joita melkein kukaan ei syö. Siis joku silakkalaatikko esimerkiksi tai jotain muuta. Mutta sehän on siis nämähän niinku ruokakulttuurin ylläpitämistä, että nehän on ohjeistettu jossain käsittääkseni, että miksi ne pitää ne tietyt ruoat olla siellä. Että ne on tämmöisiä perinneruokia, niin kuin maksalaatikkoja. Maksalaatikko taitaa olla se, mistä kukaan ei kai pidä. Oli siellä joku tyyppi, joka tykkäsi silleen, että ihanaa rusinoita. Mä harmittu, että mulla ei itse asiassa ollut kertaakaan maksalaatikkoa. Eikö ollut maksalaatikkoa? Ei ollut. Miten se on mahdollista? Siis himasta oli kyllä syötä, mutta ei koskaan koulussa. Mutta silakkalaatikkoa saatana. Hyi helvetti, se kuulostaa pahalta. Se kuulostaa aivan helvetin pahalta. Siis kananmunajutut oli mun ne, mitä mä en pystynyt. Et mä aloin lakto-vegetaristiksi silloin 7-luokalla. Ja se oli jotenkin semmoinen joku semmoinen ällötys siihen kananmunaan oli jo silloin. Mitä kananmunaruokia pystyi koulussa? Pinaattikeitto oli siellä. Joo. Sinne laitettiin aina se kananmuna sekaan. Edelleenkin. Joo, mä tein vielä semmoisen, että mulla on yksi keitollinen pinaatti. Mulla on vähän niinku pinaattikeittoa kananmunien kanssa. Että mulla on sillä 6 kananmunaa tai 7 kananmunaa siinä lautasella. Mitenhän toi maestro Mikko, niin monta kananmunaa se vetää päivässä? Sitä mä en tiedä. Mutta itse asiassa mä jossain vaiheessa kysyin sen diettiä, koska mä mietin, että minkälainen dietti show on. Nehän on tosi rankkaa se, niiden kaikki setit, mitä ne tekee. Joo, mä olin kerran semmoisessa huoltofirmassa duunissa vähän aikaa, niin siellä oli yksi semmoinen kundi, joka harrasti tätä showpainia. Se oli kehittämässä itselleen tämmöistä jotain show-nimeä tai jotain. Niin se oli just mun mielestä vähän sen jälkeen, kun Suomessa on kunnon ruvettu näyttää näitä. Näytääkö niitä enää niitä showpaini-juttuja telkkarista? Kun silloin ei tuntuu subita tai jotain. Ei näytä ainakaan käsittääkseni. Joo, ne oli aivan sairaan. Siis ne oli niin hauskoja. Siellä oli se yksi tyyppi, joka mikähän sen nimi oli? Se oli semmonen, että sieltä syttyi aina semmoset tuomiokellot rupes laulaa. Undertaker, joo. Se oli niin kovasti tuli ja hakkas aina kaikki. Mut sit jossain vaiheessa joku
pieksi senkin. Joo. Ja mä ite olin käynyt kattoo livenä sitä jopa Suomessa. Undertakeri? Joo, Undertaker oli Booker T:tä vastaan. Okay, se oli, muistaakseni se oli jonkunnäköinen tämmönen, jos mä en väärin muista, mä olin pieni, siis mä olin tyyli joku plus minus 10-vuotias. Niin se oli kai joku tämmönen, missä oli vähän niinku sekaisin SmackDown ja Rawn tyyppejä. Joo. Vaikka se ollut niin Raw ja SmackDown, joo, oli ne kaksi, niitä tuli erikseen. Vai mä en muista, mua häiritsee vaan se, että kun muistaakseni Booker T oli Rawssa ja Undertaker oli jotenkin SmackDown, niin se oli joku semmonen, että se tuli silloin jossain vaiheessa sinne tai jotain, kun ne vähän vaihtelee, ne on vähän sekavaa toi historia. Mut Mikko Maestro varmasti tietäis. Nimenomaan. Mitä sä kiinnostuit muuten ite tosta niinku ton lajin seuraamisesta? Et oliko se vaan, kun sä olit just sen ikäinen, että mikä olisi siistimpää kuin öljytyt lihaksikkaat miehet hakkaamassa toisiaan? Joo, se oli hauskaa. Sitten se oli vielä hauskaa silloin, kun ala-aste luuli, että se on totta. Kävi sit katsomassa sen toisen. Sä oot kuitenkin niin dilleen ollut 10-vuotiaana, okei. Tai siis niinku, mä en muista, että oliko se 7-8. Kyllä jossain vaiheessa tuli se, että ei ole totta. Mutta käytiin katsomassa luokkakaverin isoveli oli aina nauhoitellut niitä VHS-kaseteilla. Tai sitten katsottiin suoraan niin aika paljon niitä, niin siitä se lähti varmaan. Mutta sitten jossain siinä 13 V jälkeen niin ei vaan jaksanut kiinnostaa. Mutta sitten taas uusi herääminen tuli, kun kävi katsoa suomalaista showpainia. Koska se oli aika hauskaa. Niin, mä voin kuvitella, että se on erittäin hauskaa. Millainen on suomalainen showpainiskene? No siis sehän on aika samantyyppistä, mitä apaattinen, mitä? Ei ole apaattista, se on aika samantyyppistä, koska Starbuck on opettanut suomalaisia showpaineita, joka on sitten ollut tämmönen tyyppi, joka on ollut Jenkeissä ja ollut näitä ensimmäisiä suomalaisia. Eikö se ole hevosen nimi jostain tämmöisestä sarjasta? Starbuck? Se voi olla, kuulostaa ainakin siltä. Niin, se on ensimmäisiä tämmöisiä pioneereja Suomessa, jotka niinku on vienyt showpainia eteenpäin ja sitten se on opettanut sitä jenkkien tyyliä opettaa, eli on erilaisia showpaini niinku tekniikkoja tai tämmöisiä, mitä sitä tehdään, eli esimerkiksi Briteissä on paljon tämmöistä teknisempää, että tehdään paljon voltteja tai hypitään paljon akrobaattisempaa. Funktionaalista showpainia. Joo. Oikein Jenkeissä taas on tää all around wrestling. Ja siellä vähän yhdistellään kaikki elementtejä. Se on vähän showpainin MMAta. Tiedätkö että se tamperelainen Johnny, joka oli joskus BB:ssä. Johnny McMetal. Joo, sehän on ollut, se on myös Paradise Hotellissa, siis Paratiisi Hotellissa, Suomen Paratiisi Hotellissa. Niin mut se ei oo enää showpainiskenessä. Ei, se lähti. Mitähän se nykyään tekee? Mä en tiedä yhtään. Ehkä se varmaan totesi vaan, että tää ei oo mua varten. Niin. Ja sitten onhan se hauska siis jotenkin nämä showpainityypit, niin siellä on tyyppejä, jotka se yksi Kurki tyypin nimi, niin se esimerkiksi oli Tiltis-juontajana. Tilthän oli ihan hauska ohjelma joskus silloin. Sehän on tuomasta 90-luvulta. Joo, ja siis se Jaana Pelkonen, niin oli. Sen jälkeen niin se on vähän mennyt vähän sinne ja tänne ja muuten. Mut ei koska sä tykkäsit Jaana Pelkosesta? En tykkää. Saatana kokkari. Niin. Mutta onko se sun mielestä kuuma? Ei. Oliko se 10-vuotiaan Juhon mielestä kuuma? Ei. Okei. Sä et ajatellut tällaisia asioita. Sä olet enemmän kiinnostunut niistä toisiaan hakkaavista tyypeistä. Joo. Ja mä olen enemmän kiinnostunut niistä nahkatrikoissa olevista miehistä ja tyypis vaatteissa. Mutta se on tosiaan rankkaa se showpaini, josta yhtään tekee, koska siellä pitää juosta tosi paljon, sun pitää kuitenkin heitellä siellä aika painavia ukkoja. Ja totta kai ne ottaa vastaan, eli sen, että sä saa näyttäväksi, niin totta kai ne itse niin vaikka hyppää samaan aikaan, kun sitä on heittämässä ja kaikkea tällaista. Mutta kuitenkin loppupeleissä siinä on ihan poikki todella nopeasti. Sen takia ne tosi paljon tekee kestävyysharjoitteluita ja muita, koska ne hajoaa aika nopeasti. Mutta mikä oli tullut siihen, niin oli mielenkiintoista, kun mä kysyin Mikolta, että mitä sä nyt oikein sit syöt? Että miten sä saat niinku pidettyä tän? Ja sit se oli se, että no mä yleensä vedän halvimman mukaan, että mä otan tämmösen lihapullapussin, niinku eurolihapullia ja sit vedän pastaa ja sit mä sen mitä vittu. Kustaa hyvä, että et ei mikään paleotyyppi kuitenkaan. Joo, ei. Et mä en tiedä, onko se parantanut ruokavaliota. Toivottavasti Mikko parannat ruokavaliota. Niin. Esimerkiksi vegan paleoksi tai veganiksi. Avaruuskahvit. Juho, minä vuonna sä oot syntynyt? Hetken pitää miettiä. Niin, 92. Muistatko sä mitään vuodesta 1995, kun Suomi voitti sen ensimmäisen maailmanmestaruutensa lätkässä? Joo, muistan.
mä muistan, että oli paljon huutamista. Joo. Muuta mä en oikeastaan muista. Joo, paljon huutamista. Oliko sun mielestä ahdistavaa se huutaminen? Että sä et oikein vieläkään ymmärrä, että mistä oli kyse. No itsehän oli vuonna 1995 10-vuotias, niin kuin säkin oot tullut silloin, kun sä olit innostunut tästä showpainista tai sen niin kuin fanittamisesta. Ja siinä vaiheessa niin, lukemisharrastuksen lisäksi niin kaikki kaikessa oli jalkapallo ja lätkä. Että niitä pelattiin koko aika. No kesä luitiin, mutta ihan jatkuvasti, monia tunteja päivässä pelattiin. Ja mullakin oli semmoinen niin kuin Suomen maajoukkuepaita ja semmoisissa vedettiin tuolla noin poikien kanssa. Niin sit siinä niinä kisoina niin se kansallistunteen määrä, mitä voi 10-vuotias herätä, niin on varmaan niin korkeimmillaan. Ja se oli oikeastaan aika niin huikeeta, koska kun siinä oli vähän tällainen, niin kuin, että Suomi oli ollut niin kuin lamassa. Ja sitten se oli vähän niin kuin semmoinen Suomen niin kuin tuhkimotarina se Nokian lisäksi tämä niin kuin MM95. Sehän on vähän niin kuin meemi nykyään se MM95, tai varmaan onkin. Tai ehkä siitä on niin kuin ollut monta meemiä revitty siitä niin kuin irti. Mutta sitten kun Suomi voitti, niin seuraavan päivänä kun meni ala-asteen pihalle, niin koko koulu marssi sitä niin kuin yleisurheilukentän kesää ja siitä huusi sitä Suomi on maailmanmestari ja heilutti Suomen lippuja. Mietin sitä niin kuin naamapallon määrää, mutta kun kaikki oli ihan innoissa, kaikki opettajat. Niin kuin... Siitä ei pitkä matka fasismiin. Tosta ei oikeasti ole pitkä matka faskismiin. Mutta se miksi mä halusin ottaa tää esille, niin on tietenkin se, koska käsittääkseni eilen on alkanut lätkän aikuisten MM-kisat ja nuorisopuolellahan vissiin Suomelle ei nyt sit käynyt niin hirveän hyviä. Joo, ei kai. Mä en seuraa, niin mä en tiedä. Muistatko muuten, mikä oli sit se toinen kerta, kun Suomi voitti kultaa? Mikä vuosi? En muista, mutta se oli joskus 2000-luvun puolella mun mielestä. Joo. Mä en nyt tiedä, muistanko mä oikein. Mulla on joku 2012 mielessä. Joo. Olihan silloinkin hirveät bileet niin kuin tossa, mutta mä en niihin osallistunut. Niin se olikin muuten. Siitä ei olekaan niin pitkä aika. Ei olekaan. Ja siis se on jännä, kun mä en kattonut yhtään niitä matseja tai muita. Ja sit kun se kulta tuli, niin mulla oli... Mä en osaa sanoa, että miten vähän mua siis... Sitä oli vaikea kuvailla, koska se tuntui vähän siltä, että jotain vaan tapahtui. Ja Kyllä mä ainakin jaoin Finlandia liikkeen tuolla Facebookissa. Okay. Mulla oli vähän semmoinen fiilistyyli, että kaveri olisi kertonut, että kävi just kaupassa. Okay. Se on mun innostuksen tasa siinä vaiheessa, koska... No, tää nyt on aika yleinen tunne, mitä ihmisillä on, mutta aika vähän osaa arvostaa sitä, että jotkut täysin ulkopuoliset ihmiset, jotka identifioituu suomalaisiksi, tekee jotain, että ne vetää kiekkoa siellä. Niin se, suurin osahan nimenomaan siis niinku on tossa jutussa. Eli siis silloin kun Suomi voittaa, niin me voitetaan, kun hävitään, niin joukkue häviää. Siis... Joo, mutta siis mä en saa vaan suhtautua millään tasolla siihen silleen, että... Niin sä et oo kokenut niinku tämmöstä suuren niinku urheilujuhlan niinku riemua ikinä, et sä edes lapsena niinku. Mut mites se toi showpaini, niin onko sä siinä niinku kannustanut sit jotain? Onko se vaan vai mikä siinä on ollut? Siinä kannustetaan siis, showpainihan on aika metatason kannustusta. Se on vähän omituista. Siis kaikki on tietoisia siitä, että tää on feikkiä, niin. Mutta ne tietyllä tavalla kannustaa hyvää tarinan kulkua. Okei. Niin totta joo. Mä en ajatellut tätä, että sehän tosiaan on ihan keksittyä tai siis käsikirjoitettu. Joo, ja siis totta kai voitot ja häviöt ja muut. Mutta se, että siinä on vähän samantyyppistä, kun katsoo salkkareita, kauniita ja rohkeita, siis sillä, että nyt on pitäisi kuolla tai nyt on pitäisi vihdoinkin saada se nainen tai jotain muuta tämmöistä. Niin showpainissa on ihan samaa. Yksi osa, mitä nautitaan, on just sen vähän niin kuin koreografia, se mitä siinä tapahtuu, se on se, mistä nautitaan. Ja sitten myös se draama, kun ne soittaa suutaan toisilleen ja muuta. Ja kolmas on sitten se vaan, että minkälainen niin kuin isompi tarina siellä on. Ja sitten jos joku tyyppi, jota vihataan, niin jatkuvasti voittaa, niin se pidetään vähän okona, että se tyyppi, jota vihataan, voittaa, koska ihmiset osaa tietää, että nyt mä voin nauttia, että mä vihaan tätä tyyppiä. Mutta sitten jos ne laittaa sen voittaa liian monta kertaa, niin se on oikeasti, että hei, tää menee liian falskiksi, tää ei ole enää uskottavaa, vaikka samaan aikaan ne tietää, että se... Siinä on tämmönen fine line, että joo, itse asiassa tavallaan se nimenomaan on todella yleisölaji. Avaruuskahvit. Onko se selvinnyt vapusta jo? Joo. About. Ei se nyt ollut kovin rankkaa. Eikö? Okei, mä ajattelin, että sun vappu olisi erityisen rankkaa. Sä vaikutat niinku silleen välillä vähän pahoinvoivalta yksilöltä. Ja sit toi alkoholikin välillä vähän maistuu. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi voinut olla sun. Mulla on siis sillä, että mä yleensä kyllästyn ihmisiä ja mä lähden vaan pois. Niin. Mutta vappuna menin 5 asti aamuilla.
Joo, vappuaattona vai? Niin, vappuaattona. Joo, okei. Okay, ja vappuna en mennyt vappusaunaan. Niin, vappupäivä oli se, kun mä yritin vähän houkutella sua sinne vasemmiston nuorten vappusaunaa. Siellä oli ihan hauskaa. Juttelin yhden perheen kanssa, niin siinä oli yksi toveri, joka kävi vaan yhtäkkiä oksentaa semmoista punkku, viski, kokislitkuu, mitä se esittelee, että hänellä on uusi drinkki. Siinä on niinku 1/3 kaikkea näitä punkkuu, viskiä ja kokista. Täältä viiniä ja monikulttuurisia menee. Se oli jotenkin tosi hauskaa, kun se kaveri hyvin rauhallisen olosena nuokkui. Ja se oksentaminen oli vaan semmoista mukavaa suun availua, mutta sitten se vaan oli semmoista jatkuvaa manaa ja lepostuttua oksennusta. Eli se oli just sitä oikeinvointia. Oikeinvointia, joo. Ja se oksensi pikkasen se pikku skidin päälle, joka oli joku ekaluokkalainen. Joo. Että semmoiset bileet oli tosi hauskaa. Ei, oli siellä hyviä tovereita. Joo, mä mietin vaan sen, että onko sulla yleensä ollut millaisia vappuja, koska mullahan on jonkin verran tulee tuolta perhetaustasta tulee tää, että on tullut vietettyä vappuja sitten pienenä noissa demareiden marsseissa. Et mummo oli rakennuksilla maalaajana ja jonkin sortin sosiaalidemokraatti nyt ainakin, et eihän ne kommunisti ollut, mutta on mummon kanssa ollut Joutsenon vappumarssissa silloin 80-luvulla ainakin marssimassa, et en sit muista miten myöhemmin, mutta sitten tietysti itse kun innostetaan suurestaan perinteistä, niin sitten yläasteen lähtenyt taas marssimaan. Et kyllä vappuna aina ne kohokohdat on ollut kuitenkin siellä niissä tapahtumissa, että ne on ollut ne marssit ja torit ja punaisten muistomerkit ja tällaiset. Siis nythän mä en ollut vappumarssilla myöskään, mutta viime vuonna mä olin ensimmäistä kertaa. Ensimmäistä kertaa? Koska ei mua koskaan vappumarssi niin vahvasti kiinnostanut. Okay. Ja yksi mikä on ongelma siinä, että se alkaa liian aikaisin. Ja häiritseekö sulla se larppaamisfiilis siinä? Ei se häiritsee. Sä tykkäät larppaamisesta oikeastaan? Joo, se menee. Demarit häiritsee enemmän. Okei. Et silloin viime vuonna oli tää vanha juttu siitä, että oli naamioitumiskielto vappumarssilla. Joo, oli se tänäkin vuonna mun mielestä. Ei ollut siellä teksteistä, ei ollut kutsuteksteissä tai missään. Okei, no sinne on saanut siitä vapputoimikunnan kautta se vedettyä veke. Okei. Mutta sitä ei ole koskaan onnistuttu saamaan, että se alkaisi myöhemmin. Niin. Ja että se on ehkä myös sellainen asia, että mulla ei ole mitenkään huonoa omatuntoa niin kauan kuin ne ei myöhäistä sitä. Niin kuin haistakat vittu saatana kuolis vaan ne tyypit. Mutta se naamiointi... ei voi kerran vuodessa 10 mennä marssimaan niin tärkeä asian takia. Ei voi, jos kaikki tryyppää vappuaattona. Niin, ei työläistä vietä vappuaattona, vietää vappua. No, mutta mä ainakin ryyppään vappua. No niin, saatana. Mä tiedän, että sä ryyppäät. Niin. Mutta joo, siinähän on semmoinen koettelemus, että tää on just tää, tiedätkö, kun fasistit varmaan tykkää tästä näin, että kun työläiset on niin surkeita, että ne ei pysty edes yhtenä päivän vuodessa järjestäytyä se koskaan alkoholismi. Niin, joo. Tää on vähän silleen ironista, mutta niin. Itse on tietysti tämmönen raitistyöläinen, se silleen onnistuu. Mutta mä jätin tänä vuonna väliin, koska mä oon ollut kipeänä. Ihan siitä syystä jätin nämä marssimiset sitten muille. Heikko sosialisti siis, niin nimenomaan. Mutta kun silloin kun oli se naamiointikielto, niin mä itse tein niin, että mä naamioiduin sillä marssilla. Okei. Trollasit siis. Oli vähän niinku tää Sebu. Joo, ja se oli hieno, koska Suvi Auvinen otti vielä kuvan Twitteriä silleen, että hei demarit, miksi nämä vasemmistonuoret on naamioituneet täällä. Todellisuudessa meitä oli varmaan 3 siellä. Ja mä onnistuin vaan olemaan sillä siinä ja se oli tähän loistavaa. Ei tullut yhtään palautetta siitä, kun ne ei sanonut mitään, vaikka siitä oli kuvia ja sitten... Kyllä ei kai sitä silleen vaadita, se on enemmän se, että siinä on se viesti annettu lähinnä anarkisteille, että pysykää poissa. Joo, sehän se oli. Se oli se, ja sen takiahan siis siitä olikin vääntöä siellä ja sen takia mä itsekin naamioidin, koska mä olin silleen, että haistakaa viittaa. Niin. Ihmisten pitäisi kyllä ymmärtää, että varsinkin nykyaikana millaista häirintää ihmiset kokee sen takia, että ne laittaa omat kasvonsa jonnekin, niin pitäisi pystyä vähän ymmärtää, että naamioitumisen perusteita, että se voi olla joku muukin syy. Oli muuten taas sellainen esimerkki sillä, miksi syvästi vihaan demareita, koska siellä on demareita siellä, no ei mun tarvii naamioitua, niin miksi muiden pitää naamioitua? Niin. Vittu demari, ei ketään kiinnostaa, että sä oot demari, saatana. Ihmisiä vähän kiinnostaa, jos joku anarkisti on omalla naamallaan anarkisti. Niin. Eihän niihin demareihin kohdisteta mitään uhkailuja, ainakaan yleensä käsittääkseni ehkä johonkin yksittäiseen. En mä tiedä, onko jotain pappeja, jotka olisi demareita.
osaa vittu mitään. Demarit on niin saatanan tylsä, niin ketään kiinnostaa. On demareissakin hyviä tyyppejä. AI-puolella on paljon oikeasti toimijoita. Niin kuin Mikael Jungner. Niin kuin Mikael Jungner, joo, AI-puolella nimenomaan. Eniten mua demareissa niin ärsyttää tää vappuperinteisen Suomen lipun ylläpitäminen siellä kulkujen kärjessä. Tää on vanha lahtari niin juttu, eli lahtarit pakotti silloin niin kansainvälissodan jälkeen 30-luvulla sitten, niin, että ei saa marssia ilman, työväenliike ei saa marssia vappuna ilman Suomen lippua kärjessä. Että se oli vähän tämmöinen nöyryttämistarkoituksessa aloitettu juttu, niin musta tuntuu, että nykydemarit ei ehkä edes tiedä, miksi näin on. Meidän demarit ei tuntisi historiaa. Kyllä jotkin demareista tuntee oikein hyvin historiaa tässäkin. Mä muuten huomannut, että mä päädyin aika useasti niin erilaisissa keskusteluissa puolustelemaan demareita. Niin, kun sä oot varmaan demari oikeasti. Niin, voi olla. Näetkö mulle, tässä oli Porvoolla nämä tulevaisuuden valtiopäivät? Tää ei oo aiheellista, nyt sori, tää ei oo Mut se on nyt pakko ottaa. Ei se on pakko ottaa vai okei. Mä olisin halunnut, että tästä demarijutusta tuli mulle mieleen, että Suvi Auvinen osallistui näihin Porvoon tulevaisuuden valtiopäiviin ja sitä antoi Helsingin Sanomille tämmöisen niinku haastattelun, mistä oli niinku kirjoitettu juttu ja siinä niinku toimittaja oli hyvin yllättynyt siitä, että Suvi Auvinen niinku puhui siinä, että ihmisten pitäisi niinku tietää tarkemmin, miten tämä demokratia toimii. Esimerkiksi nyt nämä tulevat maakuntavaalit, niin ihmisten pitäisi niinku oikeasti tietää, mistä tässä niinku on kysymys, koska sehän on ihan aiheellinen epäily, että keskusta onnistuu pönkittää tällä niinku huomattavasti enemmän valtaa tässä niinku yhteiskunnassa. Niin sitten joku oli laittanut heti sinne, niinku, about tervetuloa demareihin. Mutta ne Porvoon päivät, niin ne oli taas semmonen, että hävettikö? No hävetti vähän, mutta satuin lukea Voimalehdestä sen artikkelin, missä puhuttiin siitä, missä Suvi Auvinen haastatteli Ville Blofieldia, joka oli yksi näistä järkkäjistä. Niin sen oli tarkoitus olla tämmönen kaikille avoin, että kaikki pääsee sinne, siinä ei ole mitään pääsymaksua. Että siellä voidaan oikein mukavasti tehdä deliberatiivista demokratiaa, missä jutellaan juttelun kautta. Hyvät päätökset tulee ja sitten loppujen lopuksi siellä tietenkin oli vaan keskiluokkaa, koska vaikka tämä on vähän semmoinen asia, mikä on ihmisellä niin poliittisesti filosofiassa vaikea ymmärtää. Että sulla on yleensä se, että sulla on joku asia, mikä mahdollistetaan ja sitten sulla on joku, mikä ei vaan tapahdu, koska yhteiskunta on sellainen. Eli vaikka kaikilla on mahdollista äänestää, niin sitten sulla on rakenteissa sellaisia asioita, jotka lisää sitä niin passiivisuutta. Että vaikka se oikeus ja mahdollisuus on, niin se ei tarkoita, että yhteiskunta on rakennettu sillä, että ihmiset toteuttaa sitä. Niin nämä päivät oli vähän semmoinen, että mä seuraan sitä Twitter-feedia. Mä olin vaan silleen, mitä vittua. Ja mulle ei jäänyt mitään käteen siitä, mä veikkaan, että sille ei varmaan kenenkään mullekaan ei varmaan jäänyt yhtään mitään käteen. Että tämmöiset niinku keskustelut, joo, kyllä niistä, no varmaan jotain, mutta musta tuntuu, että mua ärsyttää semmoinen vitun keskiluokkaa, semmoinen häärääminen keskenään silleen, että siis, mitä pitäisi tehdä tällä tavalla ja pidetään luentoa jossain. Voitaisko mä sanoa, että avaruuskahvit väittää, että Porvoon tulevaisuuden valtiopäivät ovat keskiluokkaista rinkirunkkausta. No sitä se on. Niin, sitä se aika pitkään. Mä olin ekas, kun mä kuulin siitä, mä olin vähän sellainen, musta se oli tavallaan hyvä läppä, että järjestää tämmöiset päivät. Että jos sit olisi oikeesti niinku erilaisia niinku tahoja just keskustelemassa, jos saadaan niinku mediaa paikalle ja tälleen. Mut sit, niin. Kun sit se ei niinku, kun tää ei tuo yhtään mitään, tää on vähän niinku vihreä. Siis Porvoon tulevaisuuden valtiopäivät on vähän kuin vihreä liike. Tuo jotain niinku uutta hypeä, mikä ei millä minkäänlaista merkitystä yhtään mihinkään, koska siinä ei tehdä edelläkään analyysiä kapitalismista tai luokasta. Eikä edes yritä muuttaa rakenteita. Ainoa mikä mulla jäi käteen sieltä oli se, että joku oli ehdottanut, että äänten määrä voisi perustua esimerkiksi lapsien määrään. Oikeesti? Jotain tämmöstä. Okei. Mä en tiedä mitä, mä en tiedä, se läppää. Mä vaan luin. Niin. Siellä on varmaan paljon kaikenlaisia toimijoita. Miksi me ei ollut siellä? Vittu varmasti ollut. Nouseeko sun hashtag pahoinvointi, niin kuullaanko tämän takia? Jos sä et saa ilmasta skumppaa, niin siinä mielessä kyllä. Sitten voidaan mennä. Kyllähän meidän pitää varmasti tonne Areenaan, tai Porin näihin, eikö se ollut Areena vai mikä vittu se oli? Niin. Joku
Nordic Business Forum. Eikö se missä media ja poliitikot keskenään ryyppää? Ja siis onko se Suomi-areena vai? Suomi-areena, joo. Se on muistaakseni Porissa kai. Saattaa ehkä olla, joo. Siihen oli viitattu myös tuossa sosiaalisen median keskustelussa, oli viitattu just tähän Suomi-areenaan. Joo, siis sekin on semmoinen niin tosi hyvä esimerkki siitä, että ensinnäkin poliitikot... Siellähän on tyyli siis presidenttikin mukana ja tällaista. Joo, ja siis, mutta myös se, että yritysmaailman poliitikot, kaikki menee sekaisin ja jo toimittajat menee ottaa sinne lahjuksia ja kaikkea tällaista. Ja tämä on myös semmoinen asia, mistä ei niin, no jonkun verran puhutaan, mutta yllättäen kuinka paljon toimittajat haluaa puhua itseänsä vastaan. Niin just tämä, että niin poliitikot ei anna median tyypeille tai yritykset silleen, niin ota tästä 500 € positiivista juttua. Ei tämä ole se korruptio, mitä tapahtuu. Korruptio, mitä tapahtuu, on yleensä se, että jos vaikka arvostelee laitteet, niin sulla annetaan ilmaisia iPadeja ja kaikkea tämmöistä, jotka voi olla niin kuitenkin usein tonnia arvoisia. Mutta sitten myös se, että esimerkiksi kutsutaan sut jonnekin kekkereihin, jotka oikeasti on silleen, että siellä on hirveän kallista ruokaa ja viinaa ja kaikkea tämmöistä. Tai tämmöisiä, ja sitten siellä aletaan vähän mielistelemään. Jotenkin siis työkuva saattaa olla, että sä käyt erilaisissa tapahtumissa, niin sä saat palkkaa siitä, että sä teet siis oot tommosissa jutuissa. Eli siis onhan sekin itsessään voidaan nähdä ehkä jonkinlaisena korruptiona. Ja mä tiedän tätä hyvin, koska mä oon itse tehnyt tätä. Käynyt tämmöisissä tapahtumissa? Joo. Okay. Mutta en siis tämmöisessä niin Suomi-areenassa, mutta mä oon käynyt tämmöisissä vähän niin kuin, että nyt pyritään pitää hyvin välejä näihin henkilöihin, viestintäalan tyyppejä tämmöisiä. Ja niissä on käynyt siis. Siellä on aika lailla silleen, että hei, mä laitan nyt ton luottokortin tuohon baaritiskiin, että niin käy vaan tilaa sieltä mitä haluat. Tämä on semmoista niin vielä semmoista itsellä, että mä en koe suuria ongelmia vielä, koska mä en käytännössä kuitenkaan ole massiivinen journalisti vaikuttaja, jota voi huomata mun teilleen sisällöstä. Avaruuskahvit. Juho, kerro mitä on kivun periaate. Se lukee täällä mulla aihelistalla, mutta en tiedä mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että mä linkkasin sen yhden tyypin podausvideon, missä se sanoi, tai neuvoi, että miten lihaskuntoa ja lihaksi yritettäisiin kasvattaa. Joo. Niin on se, että sä vedät aina kipuun asti ja yli sen, että se kipu aina signaloi sun keholle, että nyt pitää kasvattaa lihasta. Okei, toi on aika mielenkiintoinen treenifilosofia silleen. Nää äkkiseltä kuulostaa toki ihan täysin niinku sekopäiseltä ja paleolta, joo, pikkasen ehkä vähän #crossfit, #paleo, mut siis niinku tosi haitalliset tän niinku yksilön niinku kannalta. Et mä mietin, että tossa voisi ehkä olla joku niinku tolkku, jossa niinku oikeesti vedät paljon gearia. Sulla on suonissa jotain muutakin. Mut siinä ei siis pointti ollut tietenkään se, että sulla on niinku käsi murtunut ja sä vedät sitä vaan siis silleen, että kun sä vaikka vedät jotain liikettä, niin sit kun sulla tulee se, että niinku nyt ei pysty yhtään, niin sit vetää sen yli. Mut se on siis failure, se on taas sit pikkasen eri asia, että puhutaan niinku failuresta. Joo, mut siis käytännössä se vaan puhuu siitä, että kun alkaa sattumaan, niin vielä pystyy aina vetää sen 2-3. Sen. Treenaat sä tolleen? No, teet sä koskaan tollasia niinku? No kyllä periaatteessa teen siis silleen, että niin kuin mä selitinkin, että mä teen enemmän settejä. Että jos mä vedän kahvakuulilla, niin jos mä tunnen, että mä jaksan, niin mä yleensä yritän vetää siihen asti, että tuntuu, että mulla on lihakset kipeän. Tai jollakin tavalla selkeästi väsyneet. Joo. Vaikka mä en nyt oo kahvakuulia varmaan taas 1,5 viikkoa tehnyt mitään. Okei. Mites nyt näin on päässyt käymään? No siis mä en tiedä, mulla on jotenkin vaan ollut sellainen fiilis, että mua ei huvita yhtään. Ei oo motivaatioa? Ei motivaatio taaskaan, se on loppu, mutta pyöräily mulla on jatkunut ihan vaan sen takia, koska mä liikun pelkästään pyörällä. Niin, koska sä oot fillarikommunisti sen takia. Joo, yritän tuossa vähän miettiä pikkasen niinku omaa treeniä, että miten tommonen niinku sattuisi, kun nyt tosiaan kun tulee sitä CrossFit-tyyppistä treeniä tehtyä, niin itse asiassa siellä on paljonkin sellaisia, että musta tuntuu, että mä en enää pysty, mutta sit kun pitää yrittää saada se tietty niinku toistomäärä, niin itse asiassa varmaan aika useastikin mennään just, että liikutaan tuolla niinku kivun rajoilla, että onko se niinku se on vähän, musta tuntuu, että silloin kun tehdään semmosia liikkeitä, mitä pystyy tekemään tosi niinku äärimmäisyyksiä asti, niin se on vielä ihan niinku ok. Eli jos puhutaan vaikka siitä, että sun pitää tehdä lankku vaikka, että kuinka kauan sä jaksat olla lankussa, niin sehän on semmoinen, että sulla ei oikeastaan voi käydä siinä yhtään mitään. Mutta sitten jos puhutaan jostain oikeasti hankalasta nostosta, tää on tämmöistä CrossFittiä yleensä niinku kritisoidaan tosi paljon, eli kun on näitä niinku olympiapainostustuttuja liikkeitä, ja sitten on tää oma niinku CrossFit-versio, on tää niinku trustereita, eli thrusters,
se on niinku sellainen, että siinä mennään kyykystä ponnistetaan niinku pystypunnerus. Sitten niinku pystypunneruksessa tankot tuohon niinku niinku räkkikyykkyasentoon ja sitten taas kyykky ja sitten tehdään. Ja ne tekee niitä tosi paljon. Se on pitkäliitainen asioista, mä en yhtään ei se haittaa. Niin, okay. Mutta ehkä joku kuuntelija saattaa ymmärtää. Mutta periaatteessa siis yhdistetty etukyykky ja pystypunnerus. Ja sitä tehdään niinku monia kertoja. Mikä on etukyykky ja mikä on pystypunnerus? Etukyykky on semmonen, että tanko on sun etupuolella ja se kyykky. Okei, sit se on niinku... Joo, kyllä joo. Ja pystypunnerus on semmonen, mistä sä tosta sun yleensä edestä niin punnerat tangon kohti kattoa. Okei, eli siis niinku tästä tämmönen vai? Kyllä, just sellainen, joo. Tää on hyvä tällä podcastin, kun tästä tämmönen. Tästä tommonen. Joo, kyllä. Joo. Niin. Juhon kädet nousevat ylös. Ei pitäis saada semmonen, mikä se on se kun on semmonen tekstitys, joka... Jos niin, text to speech vai? Semmonen tekstitys, missä niinku... Onko se tällaiselle niinku... Onko se sitten niinku sokeille, että sit siinä kerrotaan aina tää, että... Ei ovi aukeaa, vaan että hän kävelee, että se kertoo aina, mitä siinä... Kai sä tietoinen tästä sivustosta, missä on tehty periaatteessa litteroitu pornoa sokeille. En tiedä, mutta toi on hyvä idea. Joo, niin. Totta kai se on hyvä idea, joo, mutta en ole koskaan kuullutkaan. Okay, mikä se nimi on? Mä en muista enää, mä muistan vaan joskus, mä olin silleen, että niinku, missä vitus sivustossa mä oon, ja sit mä olin se... niin. Ja sit vessaan vastaan se, okei. Niin, sä vahingossa päädyit. Kyllä. Sokeille. Ihan vahingossa. Litteroitun pornoa, okei, joo. Millaista settiä lähti käyntiin? Se oli tosi hämmentävää kuunnella semmoista, kun joku selittää, että mitä... Millainen se ääni oli? Oliko se semmoinen eroottinen ääni? No siis hämmennys oli just, kun se oli semmoinen tosi monotoninen ja semmoinen lakoninen. Okei. Se oli sen takia tosi hauskaa. Hän ottaa peniksen. Ei noin vaan, siis niinku hän ottaa peniksen ja laittaa sen sisään. Avaruuskahvit. Mitähän toi Marie Le Pen, niin Tää oli hyvä asia. Eikö se oo? Niin kahvakuulla eiköhän se... En tiedä. Mä en tiedä. Kyllä nyt luulisin, että yleensä paskistit kahvakuuloja. Kyllä, mutta se mitä Marie Le Penistä tiedän tällä hetkellä, niistä varmaan jännittää, koska tänään on Ranskan presidentin vaalien tulosilta. Eikö se ole huomenna? Eikö tänään ole sunnuntai? Tänään on lauantai. Voi paska. Jos vetää vähemmän sitä crossfittiä. Niin, vois vetää vähemmän crossfittiä. No, Marie Le Penia varmaan jännittää anyways, vaikka nyt yhdellä päivällä mentiinkin päin helvettiä. Niin millä ajatuksilla sä lähestyt presidentin vaaleja? Mua henkilökohtaisesti vähän pelottaa. Joo, Ranskassa vähän pelottaa enemmän, koska Ranskassa presidentillä on huomattavasti enemmän valtuuksia kuin Suomessa esimerkiksi. Eikö se ole myös syytesuoja vielä nyt tuohon niin lisäksi? Et eikö se ollut tämä, että se tulee jostain? No siis totta kai varmasti presidentillä jonkinlainen syytesuoja on, mutta ei se esimerkiksi voi mennä helposti maanpetturuuden puolelle tai jotain kotiarestia. Kyllä niin kuin, ei se ole niin kuin sillä, että jos sä oot Ranskan presidentti, niin sä voit vaikka huvikseen murhata jonkun tyylisesti. Ei ole tämä diplomaattimeininki. Niinku... Ja eihän diplomaateilkaan ole. Kyllähän jossain menee raja. Silloin oli se Libyan, siis Gaddafin aikaisen Libyan, niin tää oli joku diplomaatti murhasi jonkin poliisin, oliko silloin 86 ja se on niinku ihan hirveä selkkaus, mikä ratkesi vasta Gaddafin kuolemaan, koska tietysti sitten ei ole enää ketään niinku syyttää tästä tämän jälkeen. Ja oli mun mielestä joku muukin joku lentokone. Onhan ne ongelmallisia, mutta kyllähän niihin sitten vaan puututaan sitä meidän tarpeeksi vakavasti, mutta toi tilanne nyt vaikuttaisi kuitenkin siltä, että Macron. Ja ne ranskalaiset nimet on vähän hankalia. Me edetään tämän tosi rasistisesti lausuttuna, vaan Macron vaikuttaisi voittavan, mutta nämä on aina vähän vaikeasti selkoisia, mutta sanotaan, että tilanne ei ole yhtä lähellä kuin mitä se oli vaikka Trumpin ja Hillary Clintonin välillä. Mutta onko tämä, näetkö sä, että valkoinen keskiluokka on se, joka ratkaisee nämä? Mielestäni spekulaatio myös toisaalta on sitä ihan kiva käydä muuta, mutta niin on se vähän semmoinen, että vittu ei olisi vähempää kiinnostaa. Niin vaalit menee ohi, niin sitten ainakin tietää, mikä oli totta. Mutta vaaleissahan tosi kiinnostavaa on just se, miten ne vertautuu erilaisiin urheilutapahtumiin. Että mä tykkään tosi paljon seurata vaaleja. Just sitä, että mä jaksan katsoa kaikki ne
Ja välillä sit kun jos on mainostauko niinku maikkarin puolella tai jotain, että menee Ylelle tai kun Ylellä on uutiset menee toiselle puolelle, että katsoo sitä, kun se on semmoinen jännitysnäytelmä, mitä voi niinku seurata ja sit analysoidaan. Ja tiedätkö tälleen, ja on se tietynlaista sit niinku semmoista, se kehittää sun omaa poliittista analyysiä myös, koska sä vertaat sit, niin eikö se kehitä? Okei, kyllä se mun mielestä ainakin siis semmoinen kaikki kehittää, koska sä voit verrata sitä. Mutta semmoinen vitun numeroiden runkkaaminen sillä, että se on vähän semmoista, että analysoidaan, että miten nopeasti maali kuivuu eri olosuhteissa. Niin. Mutta vaaleista on tosi paljon dataa, että on tosi mielenkiintoisia mun mielestä tämmöiset pointit, mitkä äänestää mihin aikoihin ja missä... No siis jotain tämmöisiä, mutta varsinkin ne tulossivat, kun ne on semmosia, että no nyt on näin prosenttia ja ehkä yleensä meidän ennustaa se, että yleensä 2 tunnin sisällä tulee näin, niin että et saa mitään järkevää tietoa itselle siitä. Joo, mutta se on se urheilujuhla, mikä siinä on. Niin kuin, no tää kertoo susta aika paljon, että sä varmaan just... No siis mä en seuraa lätkää, mutta jalkapallo on sit semmonen, mikä niinku jonkin verran, niinku, tai huomattavastikin enemmän kiinnostaa kuin se, niinku se lätkä, mutta sä viime jaksossa muistaakseni sanoitkin, että sun mielestä se jalkapallo on niinku tosi tylsää, mutta musta tuntuu, että tällaisten niinku joukkuelajien seuraaminen, niinku puoluepolitiikan seuraaminen ei ole ehkä se sun juttu sitten. Tenniksestä mä nautin edelleenkin seuraamisesta. Niin, mutta se on, no joo. Mut siinä ei mitään, vaikka olisi joku hyvä suomalainen tennispelaaja, jota ei ole, niin. Vaikka joidenkin mielestä mukavassa on, niin en mä... Eikö se ole yksi pitkä tukka ole se, mikä sen nimi on? Niin, mutta no joo, niin. Siis paras mahdollinen, mitä Suomi on voinut tarjota. Niin. Mutta vaikka olisi suomalainen, niin en lähtökohtaisesti kannustaisi sitä yhtään, sillä olisi mitään merkitystä mulle. Mutta Ranskan vaalit. Niin. Nähdään, kun tämä jakso tulee ulos, niin tulossa on jo toki tiedossa. Mutta mielenkiintoista nähdä, että joo, millainen Eurooppa tässä nyt on niinku hahmottumassa seuraavan niinku 10 vuoden aikana, mutta näin me sanottiin varmaan 10 vuottakin sitten. Et. Ja siinä mielessä mä koen dominateorian mahdollisesti paikkansa pitävänä tässä tilanteessa. Eli kun aikoinaan Yhdysvalloissa koettiin, että jos joku on kommunistinen valtio, niin sitten jostain toisesta tulee todennäköisesti kommunistinen ja sitten tulee dominoefekti. Niin kyllä mä näen, että faskismissa ja muussa äärioikeistossa on aika sama juttu ja sitähän on tapahtunutkin. Et siinä mielessä varsinkin, jos Ranskalle käy vielä sillä, että sinne tulee faskistipresidentti, niin aika varmasti sit se rupeaa vaikuttaa aika paljon enemmän. Ja sitten vielä tämä mahdollinen Brexitti esimerkiksi. Niin, sit, jos Euroopan tilannetta noin yleisesti miettii, niin meillä on tavallaan aika ongelmallinen, kun me vaihtoehdot on vaan liberaaleja ja faskistien välillä. Näinhän se oli Itävallassakin, että siellä ihan täpärällä enemmistöllä äänestettiin vihreä presidentti eikä tämä liberaali vastaehdokas. Ja siis se on liberaalien ongelma. Niin, miksi liberaalit on ongelma? Miksi vihreät on Suomessa ongelma? Niin. Se on jotenkin ihastuttavaa, kuinka yksimielisiä me ollaan tästä vihreän puolueen asemasta politiikassa. Mutta sitä mä en miettikään, että miksi et sä hyväksynyt identiteettipolitiikkaa, koska käytännössä me just puhutaan nyt identiteettipolitiikkaa. Identiteettipolitiikka kokee just liberaalit ongelmaa. Eli tämän faskisti Carl Schmittin politiikan filosofian ajatukset, joka johti hänet itse esimerkiksi natsipuolueeseen. Siitä mä nautin. Niin. Eli ajatus siitä, että kaikissa poliittisissa tilanteissa on vihollisia ja puolueelaisia. Ja liberaalit on iso ongelma, koska ne ei halua mennä kumpaakaan leiriin. Ja ne jää siihen keskelle, joka antaa voimatilanteen sit sille jommalle kummalle puolelle. Ja Schmidt koki silloin aikoinaan ongelmana tämän, että Saksa tullaan viemään. Ja me ei voida liittyä liberaaleihin, koska ne antaa sen vaan tapahtua. Joten pitää tehdä todella vahva poliittinen vastarinta, joka ei jätä mitään kysymyksiä. Ja sitten viholliseksi käy vaikka juutalaisetkin, jos se ajaa sen voimasuhteen sillä, että saa valtaa itselleen. Mutta sillä mitä vasemmistolaiset ottaa tämän, niin on just tämä, että on tämmöisiä vaikka ihmisiä, kuten Antero Vartija ja muita, jotka on, että tarpeeksi pitkälle mennään, niin vaikka mä voisin pitää tuosta ihmisestä, niin se tulee olla poliittiselta ideologialta semmoinen, että mä en voi koskaan hyväksyä sitä. Jolloin just jaotellaan ihmisiä näihin poliittisiin vihollisiin ja poliittisiin puolueelaisiin käytännössä. Jollain päästä identiteettipolitiikkaan käytännössä. Niin, joo. Mä kun kuuntelin sitä kuuntelin sen editoidessani läpi sen, niin kuin se edellisen jakson, niin musta tuntuu vaan ihan puhtaasti kyse siitä, että mä käytän sitä sanaa vaan A väärin ja B eri tavalla. Mä oon jotenkin ajatellut, että identiteettipolitiikka on niin kuin enemmän sellaista, että ei keskitytä niihin rakenteisiin, vaan keskitytään johonkin
Ei niin niinku... Siis keskitytään johonkin sellaiseen asiaan, mihin saadaan äänestäjät äänestämään. Eli vihreät on musta hyvä esimerkki tästä just sen takia, että niitä äänestää, koska ne on niinku kivoja ja hipstereitä ja tälleen. Siis se on vaan kusetusta, mutta siis jotenkin mä oon niinku ajatellut sen identiteettipolitiikan niin enemmän tarkoittava just sitä. Mutta sitä voi siitä, että se on vaan kusetusta. Sitä voi käyttää mitin ajatuksista voi käyttää sitä, että sitä käytetään nimenomaan metodina, populistisena metodina. Eli just tämä etsitään vihollinen. Eli ruvetaan, vaikka siihen ei välttämättä uskota, niin ymmärretään, että se toimii tosi hyvin ihmisiin poliittisesti. Eli käytännössä poliitikot alkaa puhua, että nämä on meidän vihollisia. Esimerkiksi maahanmuuttajat on meidän vihollisia. Ja me halutaan vaalia suomalaisia arvoja, eli se, että jaetaan ihmisiä juurikin puolueelaisiin ja vihollisiin. Niin tämä on huomattu historian aikana aina olleen todella tehokas keino. Niin, no mitä sä ajattelet tuosta itse, kun ollaan puhuttu paljon siitä, että me tarvittaisiin semmoista vasemmistolaista populismia, ja mitä se sulle sitten niinku tarkoittaa? Siis mä just oon ajatellut itse, että se tarkoittaa enemmän sitä, että keskitytään semmoisia asioihin, jotka on helpommin ymmärrettävissä ja herättää niinku reaktioita ja niinku tunteita. Että se olisi semmoista niinku vasemmistolaista populismia. Ja se olisi myös tavallaan tietynlaista niinku identiteettipolitiikkaa. Että kun vihreillä se voisi olla kasvisruokapäivä koulussa, se voisi olla vasemmistolaisille vaikka ei tietulleen Helsinkiin, vaikka vasemmistoliitto jostain helvetin syystä on Helsingissä niin on ilmeisesti kannattanut näitä tietulleen, mikä on niin törkeä loukkaus työläisiä kohtaan, jotka joutuu käymään eri paikoissa duunissa. Et se ei ole työläisen ongelma, että työtä ei saa jostain läheltä. Tässä mielessä mä oon hyvin änkyrä, lukulainen änkyrä vasemmistolainen, mutta mä niin näen sen, että se on oikeasti niin että kustaa työläistä silmää. Mä oon siinä mielessä ollut vähän eri mieltä näistä, koska mä en ymmärrä, miksi ihmisillä on aina ollut sellainen ajatus, että hyvä, että sä et voi käytännössä viedä hyviä ideoita läpi, vaan sun pitää ottaa huonoja ideoita, koska ne toimii paremmin. Eli mä näen sen, että kun on retoriikkaa, niin sulla on se joku asia, mitä sä ajat, ja sit sun pitää vaan miettiä, että miten sä puhut sen sanoiksi mahdollisimman hyvin. Ja mun mielestä tätä ei tarvitse koskaan muuttaa. Et populismissa käytetään oikoteitä, voidaan käyttää siitäkin syytä, että ei ole retorisesti tarpeeksi taitavia pukemaan hyvää idean hyvällä tavalla, joten otetaan huono idea, joka on about sinne päin. Toinen, mitä mä oon ajatellut siihen niin se vasemmistolaisen populismiin, mikä voisi kuulua, niin olisi jatkuva oppositiossa pysyminen. Että siis tää olisi yksi niin vasemmiston vaihtoehto myös, eli tavallaan sille ei legitimoida valtiota. Eli pyritäänkin pysymään tietynlaisen vastarintana, joka ei edes niin halua tämmöiseen niin hallitusyhteistyöhön niin porvaripuolueiden kanssa. Mahdollisesti voisi pyrkiä muodostamaan vaan ja ainoastaan oman hallituksen niin semmoista oikeasti niin varteuttavien kumppaneiden kanssa, eli siis demarien kanssa. Joo, tietenkin parlamentaarista hyvin epäuskottavaa, että mikään puolue voisi ottaa tavoitteeksi, että se on ikuisesti oppositiossa. Se on niin antiparlamentarismia käytännössä. Ei niin ikuisesti, mutta siis vasemmistoliitolla aivan kauhein virhe oli lähteä tähän six-pack-hallitukseen. Siinäkin on semmoinen tietty hyvä strategia mun mielestä on se, että jos sä oot liian kauan oppositiossa, niin sä ei voi koskaan nähdä hallituksessa. Että sä voit käytännössä petaa tämmöistä noidankehää, milloin sä et koskaan pääse hallitukseen. Et kaksi asiaa siinä on se, että... Mutta tämähän on taas ihan teatteri, että semmoinen ihan teatteri. Se on teatteri, mutta kaksi asiaa, mikä niin strategisesti on se, että ylipäätänsä se, että ihmisillä on kokemusta hallituksesta. Eli että siellä on tiettyjä poliitikkoja, joilla on kokemusta hallituksessa työskentelmistä, joita tietoinen voi laittaa eteenpäin sisällä niin kuin tämmöisen hiljaisena tietona vähän. Niin kuin. Ja sitten toinen on just tämä, että jos voidaan heittää jollekin puolueelle, että hei, te ette ollut 50 vuoteen hallituksessa, niin on semmoinen vähän jatkuva kuoppa, mikä vaan syvenee. Vaikka niillä olisi oikeasti jossain vaiheessa mahdollisuuksia siihen, niin tämä niinku neuvotteluasema vaan heikkenee koko ajan, ellei ole oikeasti tosi vahvaa poliittista mandaattia. Mutta yksi on semmoinen kolmas strateginen juttuhan, mikä näissä yleensä on, että kun oppositiossa pysytään tai halutaan olla, on lähinnä se, että halutaan kasvattaa taas sitä massaa ihmisiä taakse, jonka kautta sitten se mahdollinen miinus, mikä tulee hallituksessa, niin ei ole niin kohtalokas. Mut menepä sitä tylsäksi tää.
ei nyt välttämättä mieti, vaan mun mielestä sä et vastannut siihen kysymykseen, että hyödyks vasemmistoliitto siitä. Mun mielestä toi ei ollut tarpeeksi sellainen niinku... Mä sanoisin, että no ei ole semmosia, että se joko 100% hyödyttää 100% epäonnistuu. Niin. Mutta se oli iso epäonnistuminen mun mielestä. Se olisi voinut olla isompi epäonnistuminen, jos vasemmistoliitto olisi ollut ihan loppuun asti. No joo, totta kai. Niin kuin väkisin. Joo. Niin se olisi ollut tosi ikävältä vaikuttanut, mutta sanotaan näin, että näin jälkiviisaana, niin varmasti sieltä olisi voinut aikaisemmin lähteä, mutta mun mielestä se ei koskaan virhe lähteä hallitukseen. Koska kuitenkin mun mielestä se, että kysymys mikä aina herää on, että milloin sä lähdet sieltä pois. Totta kai jos siellä asetetaan tietenkin niissä hallitusneuvotteluissa, jos siellä asetetaan jotain ihan älyttömiä niin kuin vaatimuksia, mitä käsittääkseni ei silloin ollut mitään erityisen vakavia asioita, mitä vasemmistoliitto hyväksyi mennessään hallitukseen. Mutta totta kai sit siinä mitä pidemmällä meni, niin ne rupesi lisääntyä tietenkin. Niin, kaksi ehkä hyvä pointti on se, että Li Andersson, nykyinen vasemmistoliiton puheenjohtaja, vastusti koko ajan hallituksen menemistä. Se on mun mielestä niinku tietynlainen, että hänet voidaan tämän takia nähdä niinku jonkinlaisen luotettavana toverina ja sosialistina. Ja toinen, silloin kun tätä uutta hallitusta oltiin muodostamassa, kun Li Andersson ei ollut vielä ja Paavo Arhimäki oli vasemmistoliiton puheenjohtaja, niin silloin hän just sanoi, että nämä ehdot tästä, niin kun oli tämä hallitustunnustelu, nämä neuvottelut, niin oli liian, niin kuin, miten se nyt sanoisi, merkittävät, että ei voida missään nimessä niin kuin lähteä. Eli siellähän nyt on ollut varmaan, jos nyt mietit tätä nykyisen hallituksen linjaa, mutta esimerkiksi maahanmuuttopolitiikka ja että ollaan oikeasti niin kuin, tiukennettu tätä maahanmuuttopolitiikkaa. Mutta tästä maahanmuuttopolitiikasta mulle tulee mieleen se, että mun Twitter-feedille tässä noin niin kuin viikko sitten niin tuli tämmönen Case Fire-festivaali. Nyt me ei paljon jälkeen. Ja se, miten se maahanmuuttopolitiikka liittyy tähän hommaan, on se, että monet heitti tällaista niinku vitsiä. Että nyt on niinku tämmöiset rikkaat lapset on joutunut tämmöiselle niinku pakolaisleirille. Mä oikein sanoa, että oliko se vitsi niinku oliko se ok vai ei, mutta sitä monet siellä sitten kuitenkin jakoi. Niin onks Juho ok nauraa rikkaiden lasten kärsimyksiä? On. Erityisen paljon. Joo, okei. Se tuli suoraan niin kuin se tuli selkärangasta. Joo. Ja varsinkin, koska se on olemassa tiettyjen maiden rikkaita lapsia ja tiettyjen maiden rikkaita lapsia. Eli on joitakin maita, missä oikeasti ne rikkaat on osa tosi sortavaa systeemiä ihan oikeasti todella paljon. Suomessa vähemmän, mutta herran jestas Yhdysvalloissa paljon enemmän. Et siellä on niiden vanhemmat on tekemässä paljon likaisia diilejä poliitikkojen kanssa. Hirveän paljon kädenvääntää kaikkea alas siellä. Niin vitussa ne ansaitsee kärsimystä ja paljon. Niin. Ja sitä kärsimystä... Ne ei ollut myöskään tosiaan mitään ala-astelaisia, vaan siis se oli nuoria aikuisia. Joo, tällaisia niinku... Toki kun just porukka siellä Fire Festivalilla oli jotain, se vaikutti, että ne on 20-30-vuotiaita, niin monet niistä ei varmaan ole tehnyt tätä niiden omaisuutta niinku itse. Ja tää on toinen pointti, mutta selitetään vielä tähän nopeasti, että mikä se Fire Festival oli. Kyllä, joo. Mä olin just vähän niinku tulossa. Fire Festival oli siis, muistaakseni, millä saarilla se järjestettiin? Sitä mä en muista. Oliko se jossain Karibialla tyyliin? Joku semmonen tropiikki tai joku. Mutta se oli kuitenkin niinku Jenkeistä niinku fiksusti lennettävä matka mun mielestä. Eli jollain tämmöisellä saarella järjestettiin tämmönen niinku luksushype. Ja siinä oli festivaali. Semmoinen Ja Rule-räppäri, joka oli järjestämässä sitä. Okei, joo. Ja sit todellisuus ei ehkä ollutkaan näin rikkaille lapsille siellä saavuttua sinne niinku saarelle ihan niinku sellainen, mitä oli sit niinku lupailtu, ja osahan ei niinku oikein päässyt sinne asti, että siinä oli jotain niinku jo niinku tässä niinku, että kun yritti liikuttaa näitä ihmisiä sinne, niin ei sit päästy joutti ottaa lentokoneesta 12 tuntia. Niin sit varmaan tästä oli se tästä rikkaiden lasten kärsimyksestä, me saatiin niinku monta hyvää meemiä niinku liikkeelle. Esimerkiksi just tää, että kuvataan, että tulkaa auttamaan meitä, että me ollaan oltu 12 tuntia lentokoneessa. Ja kun mä olin silleen, että mä en tehnyt sitä valintaa, kun mä en pystynyt tekemään sitä valintaa, että haluanko mä osallistua tähän Fire Festivalin läppään, kun se oli niin äärimmäisen hauskaa, mutta mun tuli vaan se, että mä en tiedä, onko tää ok nauriskella näille ihmisille. Mutta okei, sit ne osa pääsi sinne niinku saarelle ja sit paljastui tosiaan, että ei siellä ilmeisesti soittanut kukaan. Ja sit niinku niitä semmoset huvilateltat, mitä niillä piti olla, ne oli jotain tällaisia vähän niinku punaisen ristin telttoja ja ruokakaan ei ollut ihan niin gourmeeta, kun sen oli niinku
oletettu olevan. Olihan se viihdyttävää. Ja sitten kuitenkin kyllähän voi sille nauraa, kun se ei kuitenkaan ollut mikään gulag, missä niitä telotettiin. Eli joo, se oli vaan tämmöistä epämukavuuden kokemusta. Joo, kyllä. Kuitenkin niin puhutaan trooppisesta saaresta merenrannalla, missä voi kylpeä ja et siellä on ruokaa ja kaikkea tällaista näin. Mutta sitten tosiaan nämä rupes nämä nuoret sit ottaa yhteyttä asianajajia ja tällaisia, että heitä on kidnappattu sinne. Ja jollain lentokentällä jumissa. Mun mielestä hauskimpia meemejä oli ne, missä oli just tämä Ja Rule, joka oli yksi niistä järjestäjistä, oli tehty hyvin manipuloituja twiittejä, missä tuli oli työläiset yhdistykää ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten oli poliittinen kompassi, jossa oli, tässä oli Stalin ja tässä oli Ja Rule siellä. Mua harmitti, koska siis se on ihan täydellisesti, jos Ja Rule oikeasti olisi tarkoituksella tehnyt niin, mutta kun näin ei näköjään ollut. Eli ne oli vaan kussun järjestämisen niin pahasti. Mun mielestä olisi ollut tosi hienoa, jos Ja Rule olisi ollut sisäinen kommunisti, joka osaa ottaa kärsimistä rikkaan. Jos tämä olisi ollut tämmöinen hyvä poliittinen jäyry, niin joo, se harmi ei varmaan, näin ei sitten ilmeisesti kuitenkaan ollut. Ja ilmeisesti rahojakin ollaan niin palautettu tästä. Joo. Ja sitten tuossa olisi ollut niin monta semmoista metata, mä olisin nähnyt joku Banksin tekemästä tuommoista suurin piirtein, koska siinä oli se, että sitä Instagramissa hyvin paljon oli tämmöisiä tyyppejä, joilla oli maksettu hehkuttaa sitä. Ja siis kaikkea manipuloituja juttuja, siis tämmöistä tuolla näin siistiä, mikä ei ollenkaan pitänyt paikkansa. Niin, et vielä se tuntui vähän niin kuin semmoiselta Banksin taideteokselta siinä mielessä, että miten paljon sosiaalisessa mediassa luodaan tämmöistä glorifioitua kuvaa ja mitä se on todellisuudessa. Ja miten voidaan kusettaa ihmisiä kuvaamaan tämmöisiä Instagram-julkiksi, että minkälainen valta niillä on. Mä en vaan pääse vieläkään niistä punaisen ristin teltoista. Pääsen niistä yli millään. Avaruuskahvit. Mä mietin vaan sitä, että jos tosiaan rikkaiden lapsille nauraminen on nyt ihan varauksetta ok avaruuskahvien mielestä, niin mitä sä sit ajattelet siitä, että munkkiniemeläinen Pertti pikkasen riemastui turhankin paljon siitä, että Aleppo-pyöräparkki oli pystynyt hänen 25 vuotta sitten ostamansa ja remontoimansa omakotitalon eteen. Ja tässä on myös hyvä muistaa, että Munkkiniemi on esimerkiksi Suomen rikkaimpia alueita. Joo, kyllä. Muistaakseni tosi sieltä löytyy muita, siis niin, että onhan siellä muitakin kuin tämmöisiä, että ne on ne omat alueet siellä sitten niinku erikseen. On, mutta siis niinku nekin vuokrakämpät, mitä siellä on, niin sekin on keskiluokkaa käytännössä. On. Että jos tämmöinen munkkiniemeläinen omakotitalon omistaja puhuu, niin se on aika poikkeuksetta joku tosi varakas tyyppi. Joo, koska se ei ole siis mikään niinku orifneeltä, kun tosiaan oleva omakotitalon omistaja. Ja joo, ja siis tässä oli huvittavaa se, että se oli joku 3 sivun juttu Hesarissa. Joo. Ja sanotaan vaikka, että se tyyppi oli täysin oikeassa, jota oli vähän kommentteja, että saattanut jollakin mua oikeasti kiinnosta, että se olisi oikeasti vähän huonosti laitettu siis sinne. Mun käsitys oli kyllä siis silleen sympatia, että mennään kyllä niinku tämän Pertin puolelle siitä, että siis mulla niin kun mä luin sen jutun niin, ja ne kuvat ja mitä katsoin, niin musta se niinku vaikutti täysin älyttömältä ideaa laittaa se Aleppo-parkki niinku siihen, varsinkin kun siinä on se puisto siinä vieressä. Että niinku, et totta kai kun se on omakotitalo seutuu vielä tai tälleen näin, niin ei se tuollaista ratkaisua tehdä niinku missään. Että toi oli tosi outo. Niinku, toki tietysti jos se on jossain mahdollista, niin se on Helsingissä mahdollista. Mutta joo, mutta se on vaan huvittavaa silleen, että heti kun munkkiniemeläinen porvari itkee, niin siellä on Hesarin toimittaja heti paikalla. Joo, me pistettiin juttua. Okei, sulla oli tämmöinen juttu. Tästä tulee kyllä 3 sivua aukeamaan juttu. Kyllä niinku, tää on tosi tärkeää. Sehän mitä Perttihän vetosi siihen, että se syy minkä takia ne luultavasti on siellä, että on tämmönen vanha kauna jostain trailerihommasta, että kun 15 traileria on säilytetty siinä niinku puistossa. Että tää jotenkin kertoo siitä todellisuudesta, mistä tällaiset tyypit niinku elää. Mut siis niin, en mä... Kova paikka varmaan Pertille on ollut tämän Aleppo-saation niinku edistyminen. Sillä, että kiinteistöarvo vaan laskee ja elämä on tosi ikävää. Ja... On pakko niinku ihmetellä myös sitä, että tämä Pertti niinku ilmeisen niinku varakas niinku henkilö, niin aikooko hän muuttaa munkkiniemeläisestä omakotitalosta pois? Että onko hänellä mitään merkitystä tälle niinku asunnon arvolle, siis niinku muuta kuin niinku sen perinnön tai jonkin niinku tällaisen kannalta. Niinku, et siis, mä en edes mieti elämässäni tollasia niinku asioita. Et jos mulla ei ole lapsia tai mitään, ehkä niinku, en mä tiedä voisiko se antaa niinku enemmän niinku perspektiiviä, mutta ei niinku mitään helvettiä, ei musta jää yhtään mitään jäljelle. Tai siis mitä helvettiä. Niinku, tietysti sit kun mä kuolen, niin vaimo niinku saa asua sit siinä tässä. Mikä tää on tämmönen niinku leskikämppä vai miksi sitä sanotaan, joo, etkä niinku
saa sen mun osuuden sit niinku siitä ja näin. Niin Aina sä voit testamenttaa kaiken mulle. Niin, totta kai. Kiitos. Joo, ole hyvä vaan. Nyt se on videolla. Joo, nyt se on videolla. Saat mun asunnon ja auton. Koska jos sä unohdat tehdä testamentin ja sä kuolet vaikka huomenna, niin mulla on video esittää. Missä sanot? Okei, hieno homma joo. Mä oon kyllä käsittänyt toi avioliitto niinku kumoo ton kaikki mun puheet. Mutta siinä jos sä teet testamentin, niin sulla on oikeus testamenttaa 50% maksimissaan sun omaisuudesta niinku muualle käytännössä. Okei. Että 50%. Sä haluaisit nyt 50% mun omaisuudesta? Kyllä. Niin. Mitä sä tekisit 50% mun massiivisesta omaisuudesta? Ostasit kaljaa. Varmaan joo. Niin, ostaisin paljon kaljaa ja ehkä jotain paljon makeisia. Itse asiassa oikeasti jos mä saisin tommosen, vaikka jos mä saisin sen 2 miljoonaa, mitä sulla varmasti on omaisuutta. Katsokaa nyt mua. Tai sit 100 000 tai muuta, niin kyllä mä oikeastaan vaan laittaisin ne mun tilille. Niin en mä oikeastaan mä en niinku ostais mitään erityistä. Mä eläisin ihan normaalisti mun elämää. Et se vaan olisi siellä mun tilillä käytössä. Toi on tosi tylsää. Tiedätkö, tossa oot kyllä tosi tylsä ihminen. Jos mä saisin tosi paljon rahaa, koska mulla on tosi paljon rahaa mitä testamentita, niin kyllä mä ainakin siis... No ensin sit mä tekisin testamentin, ostaisin jonkin kottikärryllisen paljon kakkuja. Ei, koksuu. Ja sit lähtisin jonnekin tonne Monacoon, tunkisin sateenkaarilipun perseeseen, ostaisin jonkin 20 000 maantien pyörä ja ajaisin sen johonkin saatana huvijahteen sisään. Jotain tällaista. Jos mulla olisi siis rahaa niinku roskaa, niin mulla olisi joku tietty summa, mitä mä niinku pitäisi itselläni, mutta yli mä rakennettaisin niinku Stalin patsaa jonnekin Suomeen silleen vaikka sillä rahalla. Vaan koska voisin. Niin, että mä luultavasti perseellisin 97% mun rahoista tommosia asioita. Mä aiheuttaisin hirveästi julkista pahennusta ja muuta. Ja mä saisin siitä suurta nautintoa, mutta mä en ikään kuin ostaisi itselläni mitään. Niin. Koska kyllähän tää Perttikin tässä tavallaan niinku perseilee. Että hän on niin pikkumainen, että hän menee valittaa jostain kaupunkipyöristä, mitä varmaan kukaan käytä Munkkiniemessä, koska kaikilla on joku saatana Audi tai Bemari. Ei, mutta siellä on niiden lapsia, jotka on semmosia kunnan, niinku, että nyt mä oon tietoinen yksilö. Ja niin, ne vähän niinku harrastaa työväenluokkaa. Niin. Ne harrastaa yhteisomistusta. Niin, ne vähän leikkii niitä asioita. Niin, joo. Että ne voi ajaa vaikka niinku... Tai ehkä ne laittaa kuitenkin taksin niinku kyytiin sen pyörän ja sit tulee kallioja. Tää on vähän niinku nää toimittajat, kun menee Itä-Helsinkiin sillä, että jaha, täällä on tämmönen metro, mikä kulkee näin ja oho, ja ihmiset kulkee näin täällä. Niin, tai sit saadaan joku Jussi Halla-aho ihmettelee, ei kun tää on Immonen vai kumpi se on? Joo, Immonen taisi olla Matias Turkkila myös. Joo, vähän Tallinna auki on niinku meininki. Toi on niinku paski idea niinku mä ymmärrän sen niinku minkä takia ihmiset lukee niinku tollasta, totta kai kun kiinnostaa ja tälleen näin. Ja kun toi asetelma on niin perseestä, siinä ruokitaan vaan sit tavallaan näiden niinku maailmojen erilaisuutta siinä ja sitten annetaan tilaa tämmöisille ihmisille hänen niinku havainnoille tästä maailmasta. Niin. Mut siis ei vaan siis Olli Immonen ja Matias Turkkila, vaan niin on monia muitakin ihan oikeita toimittajia, esimerkiksi Iltalehdistä, MTV3, Hesarista muista, jotka tekee tämmöisiä vastaavia, että no katsotaan nyt miten köyhillä menee ja olenpas nyt itse nyt elänpä toimeentulotuen massimäärillä. Ja kun se on semmoista paskaa journalismia, sen ensinnäkin meitä on asemasta, jos sulla ei mitään hajua, miten niin ne oikeasti toimii, miksi sä vaan käy kysymässä ihmiset, jotka elää siinä toimeentulotuen varassa. Ja sitten kun sieltä jää niin paljon asioita piiloon, esimerkiksi se, että ei tämmöiset ihmiset ymmärrä vaikka sitä, että vaikka sä sait sitten toimeentulotuen massin, niin kaikki on silti eri lähtökohdissa. Eli sulla voi olla perhettä taustalla, sulla voi olla oikeastaan aika hyvää omistusta taustalla, esimerkiksi sulla voi olla vaikka siis tyyliin tavaroita, mitä sä omistat, tai mitä tahansa muuta, tai sitten sulla voi olla hyvä sosiaalinen verkosto, että sulla on paljon kavereita ja muuta, mutta sitten jos sä oot vaikka tosi yksinäinen, sulla ei ole mitään perhettä ja näin teoset, niin sit sä oot todella huonosti. Mutta tämmöinen jää täysin huomioon, että kun siellä on keskiluokkainen toimittaja, se kokeilepas nyt miltä tuntuu elää 7 € kuukaudessa rahaa, niin joo. Ja sitten on tämä klassinen esimerkki, muistan itsekin joskus, kun on ollut niin huomattavasti köyhempi, niin joku fiksu aina esittää, että sä voisit vaikka perustaa yrityksen. Niin. Tai sitten se, että miten niin köyhä on vaikea syödä terveellisesti, että kyllähän kaali on halpaa. Niin. Onhan kaalis silleen energiaa paljon, että sä varmaan kuolisit, jos sä söisit kaalia. Mutta just tämmöisiä asioita, mikä on tutkittu ja on esimerkiksi tämä, että kuinka paljon esimerkiksi kaloreita versus hinta, niin tämähän on aika nopeasti se, mitä rikkaat ei taju, koska ne on helvetin ämpäreitä.
Joo, kyllä sä voit syödä kasviksia, ja ne on mukamas halpoja. No mitä vittua, sulla on kurkku, joka maksaa 3 euroa ja siinä on 40 kaloria. Niin joo, se on varmasti hyvä niinku ruokavalio pitää sillä yllä. Et varmaan helpompi ostaa siitä joku pasta, joka maksaa joku 30 senttiä, 400 grammaa ja siinä on kuitenkin yli 1000 kaloria. Niin kyllä ruokateollisuus ihan selkeästi näitä niinku eineksiä tällaisia niinku tuetaan niin paljon voimakkaammin, että ne pystyy muodostamaan semmoisen niinku ytimen siitä tavallisen työläisen niinku ruokavaliosta. Mutta onko sä koskaan ajanut tämmöisellä Alepa-pyörällä itse? Enkä aja. Joo, en mäkään, koska mulla on oma pyörä. Cannondale Cyclocross. Millainen pyörä sulla on? Mä en tiedä. Se on joku pyörä, minkä mä ostin kavereilta, maksaa 40. LOL. Niin. Mutta se, mikä Alepa-pyöristä, niin aika jännä juttu on, että miten paljon ihmiset kokee vääränä sen, että sitä kritisoi. Että aina kun mä oon puhunut Alepa-pyörää vastaan, niin ihmisten reaktio on silleen, lol, sä et halua mitään hyvää, lol, että sä meinaat, että sä et ois parempi, että ois kaupunkipyöriä. Ja sitten on vähän semmonen, että mikä vittu teitä vaivaa. Niin. Koska siis argumentin sisältö ei ole se, että ei pitäisi olla kaupunkipyöriä, vaan argumentin sisältö on se, että esimerkiksi HSL-hallituksella olevat tyypit on myöntänyt, että niitä on kustunut täysin linssiin asian suhteen siis siitä, että kuinka paljon sitä Alepaa näkyy siinä pyörässä. Mutta toisaalta, ehkä tälle on osuuskauppaa itsekin ja osuuskaupan korttia vinguttavana, niin aina mieluummin näkee tätä vihreätä firmaa tuolla. Niin, ja siis varsinkin nämä poliitikot, jotka on myös osuuskaupan hallituksissa, jotka jostain kumman syystä tekee päätöksiä, jotka liittyy siihen ja ei tietenkään vaikuta millään tavalla. Siis on nyt ihan älytön puhallus toi läppä. Siis kyllä kun tuli ehkä Alepa-pyörät tulee, mitkä helvetin Alepa-pyörät? Niin, ja siis kun kaupunki ja HSL yrittää tosi vahvasti puhua kaupunkipyöristä, kaikki puhuu Alepa-pyöristä, kertoo varmaan jotain, kuinka onnistunut tämä Alepan suhteen. Ja sitten se, että esimerkiksi tosiaan se logo on siellä pyörässä 5 kertaa. Ja sitten mä näin, kun ne rekatkin, mitkä tuo niitä Alepa-fillareita täysin keltaista, kaikki Alepa-logot, siellä lukee Alepa-fillari niissä autoissa. Ja sitten esimerkiksi se, missä näppäillään siihen Alepa-pyörässä on se juttu, missä näppäillään, niin ne fontitkin on Alepan brändiohjeistuksen mukaisia. Eli se pyörä on niinku rakennettu pelkästään täysin 100% Alepan brändin mukaisesti. Ja kaikki on suunniteltu ihan loppuun asti. Ja niin kuin monesti puhutaan ihmistä silleen, ratikoiskin mainoksia ja sit pushin. Mutta ei niitä ratikoita ole rakennettu silleen kokonaan niin kuin Alepan brändin mukaan. Joo, näitä kokonaan mainos täynnä olevia ratikoita, joita mä en kauheasti dikkaile, mutta sillä, että ei niitä ratikoiskaan nyt kaikki ne tekstikirjaimet ja kaikki muutkaan on rakennettu tyyli Alepaksi siellä. Eli siis sä väität, että Alepa-pyörä on reptiliaanien salajuoni. Avaruuskahvit. Kyllähän semmosessa voimakkaassa, viriilissä puheessa ja olemuksessa on aina seksuaalista voimaa. Onko aina? On. Okei. Ja siis tiedät kuinka seksikäs se sisäk esimerkiksi on. Joo, kyllä. Joo. Niin se on hyvin viriili. Onkohan se sisäk muuten kenenkään mielestä kuuma? On. Onko? On. Okei, siis mä en ole missään törmännyt tällaiseen. No siis kyllähän on. Tiedätkö, aina niin kuin näkee jossain sosiaalisessa mediassa joku sanoo, että joku on kuuma ja tälleen näin. Mikä on tosi outoa, koska mä en niin kuin pystyisi ikinä postaamaan mitään sellaista. No. Musta tuntuisi niin tosi oudolta. Paitsi Jari Sarasvuosta. Niin, harrastaisitko seksiä Jari Sarasvuosta? Niin just. Niin. Vastata mitään. Ootko kysynyt multa joskus tällaista näin? Vai kysyksä sä nyt? Mä kysyn nyt. niin. En harrastaisi. Mä oon naimisissa vieläkin mun vaimon kanssa. Saisiko Sarasvuo testailla sun eturauhasta? Vaseliini ja hansikka. Jos hänellä olisi lääkärikoulutus ja se olisi välttämätöntä, niin mikä ettei. Niin. Koska niin kuin viimeksi puhuttiin, niin sehän ei ole sitä henkilöstä millään tapaa kiinni. Jos ei ole vaihtoehtoja, että sulla on vaan Jari Sarasvuo, jolla on se lääkärikoulutus tähän asiaan, niin mikä ettei. Hei, tuli tästä muuten mieleen, että kun puhuttiin Hitleristä seksikkään. Onko Jari Sarasvuo vähän niin kuin sulle sellainen paha poika vai? Ei, vaan mä olin miettimässä ministeri Orpoa. Onko hän sulle niin tämmönen paha poika? Eikö muistelin, että oli tää joku äänestys Suomen seksikkäimmästä miehestä. Mä muistan, oliko se Orpo vai Jaana Vapaavuori? Mä yritin miettiä, että Orpo se muuten Orpo, se mun mielestä oli Orpo. Joo.
Hämmentääkö tommoset tulokset muuten sua joskus, kun tulee, että jostain, että just sanotaan, että joku on niinku, just joku tommonen Orpon kaltainen tyyppi, että hän on jotenkin tosi seksikäs, sit sä oot silleen, että what the fuck. Että Joo, kyllä mä sen tapauksessa mikä teet ihmiset vaivaa. Joo, mutta silloin kun Riku Rantala äänestettiin, mä en ollut niin yllättynyt siitä. Ai, okei. Okay. Sä tiedät varmaan Riku Rantala. Joo, tiedän kyllä hyvin, mutta en ole tiennytkään tällaisesta nimitystä, mutta olen lähestulkoon yhtään yllättynyt. Koska mun mielestä Orpoa mä en ehkä ymmärrä, mutta ehkä nyt joku semmonen 60V-pirkko, mutta Riku Rantala kuitenkin, koska semmonenhan myös koetaan seksikäksi, kun sä vaan oot sitä, mitä sä oot tyylisesti. Et eihän ainoa seksikyyden muoto ole se, että sä oot semmonen Michelangelon patsas tyyppisesti. Niin siis vähän niin kuin me. Niin. Joo. Tai no. Kyllähän avaruuskahvit yleensä tihkua erotiikkaa. Se on varmaan kaikki kuulijat on varmaan sen tässä 6 jakson aikana huomannut. Kyllä, ja mä oon niitä luovuttanut oman seksuaalisuuden kanssa täysin. Mulle? Joo. Mä en välitä siitä, mä en jaksa miettiä sitä, mä en yhtään yritä arvioida sitä, koska mä vaan aiheutan pahaa mieltä itselleni. Monet asiat kyllä silleen niin jollain tapaa kyllä kiinnostaa. Ehkä se tarkoittaa, että avaruuskahvien pitää siirtyä tulevaisuudessa vähän enemmän niin kuin seksin ja seksuaalisuuden maailmaan. Öljykahveihin. Öljykahveihin, paleokahvi, joo. Rypsiöljykahvit. Niin. Siinä voisi heittää semmoisen pienen vinkin muuten meidän kuuntelijoille ja katsojille, että mehän tehdään tosiaan avaruuskahveille YouTubeen myös sisältöä muitakin kuin näitä meidän podcasteja. Että siinä olisi tässä jossain vaiheessa tarkoitus ilmaantua semmoinen klippi, missä herra Ikarius Natarius vähän testailee mun tekemiä paleokakkusia. Ja sitten mietitään sitä, että onko agavesiirappi paleo vai ei. Ja tää ei ole mikään tämmönen kielikuva tää paleokakkunen, että ihan oikeita paleokakkusia. Ihan oikeita paleokakkusia olen kyllä tehnyt, joo. Ja tietysti myös vegaanisia. Mutta mitä sä kelaat tästä pahapoika-jutusta? Se voi ihan hyvin olla, että Hitler on ollut tämmönen Kyllä mulla on joku muistikuva, että siitä olisi jonkun verran ollut keskustelua, että Hitler oli kyllä suosittu niin kuin naisten keskuudessa siis silleen, että se koettiin myös seksuaalisesti kyseinen diktaattori. Jollain tapaa viehättäväksi. Niin. Ja on niin just tää Eva Braun, joka oli hänen vaimonsa ja niillä oli niin paljon lapsiakin. Eikö mä en muista 5 lasta? Eikö se ollut 5 lasta? Vai 3 tai 5, mulla tämmönen. Mutta sehän nehän Eva Braunaiset myrkytti nämä lapset silloin ennen sitä Hitlerin niin kuin itsemurhaa. Okei, ja mä olin tulosta, koska mä rupesin jotenkin kaivelemaan omaa muistia, niin mä en ihan heti muistanut, mitä ne oli lapset tapahtunut. Mä muistan kyllä, että oli nämä itsemurhat, mä en muistanut, että oliko kaikki lapset tapettu tyyliin. Itse asiassa mun mielestä niitä oli 3 ja mun mielestä kaikki söi syöniä tai jotain niin kuin tällaista vastaavaa. Se on myös kuvattu, ne ruumithan löydettiin. Hitlerin ruumissa on mikä ilmeisesti poltettiin sitten käsittääkseni ainakin, että ei haluttu antaa sit sitä. Ja sen takia lähtee olemassa just tämän takia näitä salaliitteet, Hitler ei koskaan kuollut. Niin, Hitler luultavasti asuu Kuussa ja johtaa arilaista liikettä edelleenkin sieltä käsin. Ainakin Rauni Leino Luukanekilta oli tätä mieltä. Okei, joo. Hän on kyllä poistunut keskuudestamme jo muutamia vuosia sitten. Mä en tiedä kyseistä tyyppiä, mutta ehkä hänkin piti Hitleriä jollain tapaa erottisena hahmona. Hän esimerkiksi koki näin, että Marsissa on Barack Obama käynyt monta kertaa ja siellä on siellä on Yhdysvaltojen salainen tukikohta. Joo, toivottavasti. Ja olen joskus olen kysynyt yhden kysymyksen Rauni Leinolta. Okay. Ja se oli silleen, että mitä jos olet väärässä? Okay. Liittyykö tämä siihen, kun sulla on joku tämmönen outo UFO-juttu? Joo, mä olin Turun kosmisilla parapäivillä. Okei, joo. Pitäis mä mennä Turun kosmisilla parapäivillä? Varmaan meidän pitäis, koska siis niin, kun meidän podcastin nimi on Avaruuskahvit. Se on aika hyvä. Me voitais tehdä siellä paljon hyvää sisältöä. Mä en tiedä, haluatko puhua semmoista UFO-kontaktihenkilön kanssa? Mä kestän kaikenlaisia ihmisiä ja mä suhtaudun kaikkiin ihmisiin lähtökohtaisesti niin kuin rakkaudella. Et ei mua haittaa. Ja kyllä mä rakastan kyllä toisaalta UFO-kontaktihenkilöä paljon enemmän kuin faskistia. Niin. Että siis siinä mielessä. UFO-kontaktihenkilöä. Niin. Onko tää joku alan termi? On. Okay. Esimerkiksi Kalevi Riikonen on sellainen. Joo. Sä tiedät näistä oikeastaan aika paljon. Mistä se johtuu? Koska mun mutsi on urahtanut näihin juttuihin. Niin... Joo, nämä jostain olin käsittänyt, joo. Onko se sellainen juttu, mistä haluat puhua? En mä tiedä. Mullahan on, itse siinä mielessä mähän on ollut tosi paljon kaikkea muuta, kaikkea huipputrendi juttuja. Mulla on esimerkiksi syötetty siitepölyä lapsena. Ja se on aika paljon. Joo, ja sitten tietenkin oltiin tätä mieltä, että mua ei voida rokottaa. Yes. Mut faija oli silleen, että ei vittu nyt oikeasti saatana, mut rokotettiin. Okei, minkä takia UFO-tyypit ei halua rokottaa?
Ei mun mutsi ole mikään ufo-tyyppi. Tai itse asiassa, mä oon puhunut julkista näistä ihan sama. Niin ei mutsi löydä tätä podcastia kuitenkaan. Jos löytää, niin. Mitä ikävää voi käydä kuitenkaan, koska mä oon muuttanut himmasta pois ja tällaista. Mutta ei ole kyse ufo-tyypistä, vaan enemmänkin just tämmöisestä, joka hurahtaa vähän kaikkeen. Sä tiedät, kun on tämmöisiä ihmisiä, jotka mä oon nyt vähän palloja ja nyt mä oon vähän tämmönen hippi. Mä oon vähän homeopatia ja nyt mä oon tämmöstä ja tämmöstä. Että näitä vähän kaikkia. Mutta se ruokata vastaisuutta on ja kyseessä on vielä tosiaan lähihoitoja tai niinku lähihoitajan koulutuksen saanut. Tai mä muistan, että saako se sairaanhoitajan koulutuksen. Myös on hyvin perillinen siitä, mitä vanhempani tekee. Joo, se on hyvä, että oot. Jota voi jotenkin hämmentää mua ehkä tää UFO-juttu, mutta toisaalta mä näen siinä samanlaisen kehityssuunnan kuin monella ihmisellä on minkä tahansa niin semmoisen uskonnollisen ajatuksen kanssa, mutta kyllä se tietysti jonkinlainen sama kehityskulku on niin tietysti poliittisissa ideologioissa myös, että siinä on tämmöinen yhteisö ja opitaan se yhteinen kieli ja ne arvot ja tälleen, näitä ihmiset vaikuttaa sitten toisiinsa, et ei ihmistä pidä silleen niinku liikaa syyttää sen kaikista huonoista valinnoista, koska lähestulkoon kaikki me tehdään niitä. Joo, mä silti toivoisin, että lapset rokotetaan. Joo, se on ihan totta. Joo. Siihen on tietysti ehkä hyvä, että jonkinlaista julkista valtaa. Joo, niin. Ja kyllä mä näkisin, että lapsille pakkorokotus. Se olisi sun näistä. Kun mä näen niin hirveästi ongelmia tämän valtion niin kehityksen kannalta. Että mä en näe siinä mielessä, että siis mä kannatan sitä jo itsekin, mutta se on niinku tai oikein sanotaan vähän niinku eutanasia myös. Mä näen eutanasissakin niinku monta ongelmaa. Just kun meidän ihmisoikeudet ei toteudu, niin voidaanko me ottaa mitään sellaista niinku uutta menetelmää käyttöön, jossa niinku mahdollisesti jollain tapaa voidaan vielä enemmän loukata tiettyjä ihmisoikeuksia. Tästä niin sä olet libertaristi muun. Niin kuin mä olin libertaari. Atlas Saarikoski kirjoitti tästä näin sellaisen niinku kolumnin just tästä eutanasiakysymyksestä ja tästä ihmisoikeuksien tilasta, että kun meillä on tämä niinku aborttisuhteen niinku vammaisten, niinku kehitysvammaisen sikiön niinku se abortointiaika on paljon pidempi, niin hän niinku otti tämän siinä tavalla, niinku, että meillä on tämmöinen ihmisoikeuskysymys, eli me arvotetaan kehitysvammaisia ihmisiä eri tavalla kuin muita ihmisiä. Tästä mä en tiedä sitä, että kuinka laajalle se menee, koska esimerkiksi mä ymmärrän hyvin, että jos joku tulee todennäköisesti syntyä semmoisen, että se elää 2 vuotta, koska se on sydän alikehittynyt. Eli mä en itse tiedä näistä kriteereistä, niin mä voin tarkemmin sanoa, että just tämä kehitysvamma esimerkiksi. Mä en tiedä, että onko siellä myös esimerkiksi liittyykö siihen kriteeristöön myös se, että voidaan laskea tyyliin on jotain alikehittyneitä elimiä esimerkiksi ja tulee olla se. En pysty enkä oikeastaan niinku halukkaan oikein ottaa mitään kantaa, toi on niin hankala niinku asia, mä vaan siis siitä eräsin tätä niinku äänen kantaa, että meillä on niinku eri säännöt kehitysvammaisille ja sitten niinku ei kehitysvammaisille ihmisille, mitä se nyt sit sanotaan. No siis just näin, ja siis mä koen tuon semmosen, että kun toi on mullekin vähän vaikea, koska kun mä mietin asiaa, niin mä en osaa nähdä abortissa mitään ongelmia. Kun tää liittyy enemmän siihen, että ei toivottuja yksilöitä karsitaan. Joo, niin mä ymmärrän sen, mutta sitten tyyli just tämmösiä, että jos tiedetään, että se tulee olemaan sokea, niin mä en nyt osaa sit sanoa, että kun abortissa ei ole itsessään mitään haittaa erityisesti, niin miksei ei abortti ilmeisesti terveyssyistä niinku tehdä enää jonkin. Mikä siinä on? No siis vai mikä onko tiede niinku määritellyt sen, että se on sen 8 viikon jälkeen ihminen ja sit se ei ole ok? Ei vaan siis se on lainsäädäntö, eihän tiede sano tuohon asiaan mitään. Niin. Että se on filosofia, joka osaa tuohon sanoa. Niin. Mutta no minkä takia laki sit määrittää? Se kauheata, jos me ruvetaan keskustelemaan abortista. Se on vaan siis, näähän on monesti tämmöisiä ihan täysin mielivaltaisia. Eikö tää ole se, että niinku 2 miestä ei saisi keskustella abortista yhtään missään? Saa keskustella, mutta se ehkä enemmänkin menee niin, että kun miehet keskustelee sillä, että pitäisikö naisten saada tehdä abortti. Niin tää on ehkä enemmänkin se asia siinä. Mutta siis onhan tiedä, siis sen verran totta kai siihen se perustaa, että tietenkin tieteen kautta määritellään näitä, että mitkä on nämä kehitysasteet esimerkiksi, että missä vaiheessa. Onko aborttiraja 8 vai 12? Kun sen mä tiedän, että se on mun mielestä melkein tuplat pidempi niin kuin kehitysvammaisella sikiöllä. Joo, mä en muista näitä ulkoa, mutta ne näkee kyllä netistä aika nopeasti, jos googlettaa. Googlatkaa saatana. Niin. Mutta tää, että totta kai siellä on jonkun... Ei silleen, että me voitais tehdä joskus jotain taustatyötä. Että siellä on sitä tieteellistä pohjaa totta kai niissä tietyissä kehitysvaiheissa, mutta siis sehän on aina filosofinen kysymys, missä vaiheessa kun on ihminen, missä vaiheessa ei.
Siellä löytyy hyviä argumentteja puolesta ja vastaankin. Siinä, siis mä tarkoitan vastaan lähinnä siinä, että kun on yritetty... Niin, että ehkä niin kuin 8-kuukautinen sikiö on jo ihminen. Niin, tai ehkä enemmänkin tämmöisiä tiettyjä juttuja siitä, että tämä on tuttu filosofinen ongelma siitä, että sulla on hiekkakasalla, saatat jyvän kerrallaan ja milloin tämä hiekkakasa ja enää hiekkakasa tyyppisiä semanttisia ongelmia. Jolla on kyllä oikeasti merkitystä. Mua häiritsee, kun ihmiset on silleen, että no, semantiikkaa. No on se vaikka, sanotaan näin, että onko kyseessä sota vai rauha? Onko se vaan semantiikkaa? Siellä on niinku funktio kuitenkin, kun sä sanot jotain. Ja toki siinä on sitten kyse tästä niinku naisen niinku oikeudesta tai itsemääräämisoikeudesta ja kehosta, että miten se sitten... Tämähän niinku on varmaan se, niinku se hankala tekee just se, niinku se ihmisyyden niinku määrittäminen sit siinä, että jos, että jos joku sanoo, että se on niinku ihminen jonkin niinku ikäisenä, niin viitataanko siihen niinku sille, että sitä aborttia ei tehdä enää, kun eikö se nyt ole, että niinku lääkärit ei tee aborttia enää niinku tietyn... Joo, tai siis sanotaan näin, että siinä on erilaisia asteita. Onko se silleen, että jos sä oot 3 kuukautta raskaana, että sulla on silleen, että sorge, nyt meni? Periaatteessa joo. Okei. Siinä on tietenkin mutta se on enemmänkin niin, että siis ne kriteerit nousee. Eli tiettyyn aikaan mennessä niin periaatteessa ei tarvi mitään perusteluja. Siis siinä mielessä, että se voi tehdä. En mä ymmärtänyt Suomessa. Tämä on just tämä syy, miksi niin miehet ei pitäisi keskustella tästä asiasta. Niin, koska ei tiedetä. Niin. Ja tämä varmaan editoidaan tästä pois. Niin. Katsotaan. Niin. Mutta siis ne kriteerit nousee siis käytännössä. Totta kai sitten abortti on myöhemmissäkin vaiheessa totta kai sallittua, jos se tosiaan uhkaa molempien elämää. Eli tilanne on se, että jos se synnytys tapahtuu, niin molemmat todennäköisesti kuolee. Niin kun mitään järkeä tehdä, niin silloin se voi olla vaikka ihan viimeisimmällä vaiheellakin. Eikö jossain maissa on niin tiukka se aborttilainsäädäntö, että jopa tämmöisissä tilanteissa lapsi jo pelastetaan? Joo. Aika hurjaa. Ja mun mielestä Puolassa meni nyt niinku... Se oli menossa läpi, mutta sitten oli aika vahvat mielenosoitukset ja se pystyttiin vaikuttaa. Tai ei vaan mielenosoitukset, vaan myös lakkoilla ja kaikkea tämän tyyppistä. Toihan on upeata, että niinku AY-liike voi tommosessakin vaikuttaa. Ja tuohon AY-liike on vaikuttanut niinku tasa-arvon kehittymiseen niin kuin monella tapaa tässä yhteiskunnassa, että voidaan järjestää, että saada tavallaan koko niin kuin yhteiskunta polville ja silloin kun se ei miellytä työväenliikkeen yhteistä arvopohjaa, koska työväenliikkeessähän niin kuin vapaa aborttioikeus on aina ollut yksi niin kuin peruselementistä. Mutta mä sanoisin, että tuohon aborttiin liittyen, jos puhutaan just tästä, että abortoidaan kehitysvammainen, niin totta kai mun mielestä se on silloin paljon ongelmallisempaa, jos kyseessä on pakkoabortti esimerkiksi. En mä sano, että se on ongelmaton heti, jos siitä itse päättää, mutta se on ongelmallisempaa, jos olisi tämmöinen, että pakolla abortoidaan. Niissä tilanteissa mä ymmärrän, jos on oikeasti tosi vahva todennäköisyys, että tosiaan sieltä tulee lapsi, joka kuolee heti 2 vuoden päästä, niin mun mielestä ei voi todellakaan jättää päätöstä silloin sillä kyseisellä ihmisellä, jolla on täysin tämmöinen, joka pystyy täysin tekemään epärationaalisia päätöksiä just sen subjektiivisuuden takia. Niin, tämä tietysti sille on tosi hankala aihe, kun sit on myös lukenut näitä, ketkä niinku just saa sen lapsen siksi 9 päiväksi ja ne on niinku kokenut, että se oli niinku sen arvoista, mutta onko se sille sille yksilölle sitten, mutta toisaalta... Mutta jos lapsi on 9 päiväksi, niin se kärsimyksen määrä ei ole ihan niin iso verrattuna semmoinen, joka olisi vaikka just tosiaan eläisi 6-vuotiaaksi. Ja lääketiede osaa sanoa, että ihan varmasti kuolee. Se tietoisuus menee niin pitkälle käytännössä. Mutta nämä on vähän vaikeita asioita, koska näissä liittyy se, että esimerkiksi en mä yhtään pysty sanoa, että voiko lääkäri oikeasti 100% todennäköisyydellä sanoa. Ja sitten tietenkin onhan tässä ongelmia, siis tästä on puhuttu paljon bioetiikassa, eli just tästä, että mitä pidemmälle kehittyy lääketiede sen suhteen, että se saa tehdä ennusteita siitä, että minkälainen tulevaisuudessa sillä henkilö tulee olemaan, että menee just tähän eugeniikka-puolelle aika nopeasti. Joo, sehän on oikeasti tosi... Tässä tavallaan tämä siis abortti, just niinku kehitysvammaisten eri niinku ihmisten oikeudet, eutanasia, nämä tavallaan nivoutuu just siihen, että me ollaan hirveän peloissaan siitä, että miten tämä teknologia tulee vaikuttamaan meidän niinku yhteiskuntaa. Että onko se sellainen, että se teknologia niinku, ilman kunnollista hallintaa niin tulee kehittää tällaisia uusia niinku fasistisia muotoja. Että just tämä niinku, tavallaan esimerkiksi niinku Natsi-Saksassa, kun ruvettiin sit niinku tämän oman niinku rotuteorian perusteella sit niinku, että tämmöisiä ns. Ei-toivottuja yksilöitä niinku sit karsimaan pois, niin onko se sitten sen tavallaan tämän niinku uuden tekniikan, että me voidaan niinku tehdä tämmöistä niinku tosi tarkkaa sikiöseulantaa, että millaisia niinku, ne sikiöt sit on, niin onko se sitten niinku, 30-luvun uusi tuleminen, että sitten ruvetaan niinku tavallaan niinku, ekaksi
se alkaa sillä, että ruvetaan abortoimaan niin kuin ei-toivottuja sikiöitä, koska ne ei elä niin kuin 80, vaan elää 70-siksi. Tiedätkö, että onko se tämä, että tuleeko tämä dominoefekti sitten tässä, että ruvetaan ylipäänsä arvottaa sitä, että no itse asiassa onhan meillä paljon muitakin ihmisryhmiä, jotka ei hirveästi osallistu meidän yhteiskunnan niin kuin hyvinvointiin, että ne on oikeastaan vähän niin kuin taakaksi kaikki vanhukset. Mutta lisäksi on kaksi asiaa, että on se, että tehdään abortteja, mutta toinen on myös se, että pystytään käytännössä kehittämään, jos mahdollisesti ei vielä saa tehdä, tai on siis totta kai sitä, että voidaan keinohedelmöityksessä on jo tätä, että etsitään vähän niin kuin Tindermäisesti tämmöisiä yksilöitä, jotka sitten tekee tämän keinohedelmöityksen, tulee arjalaisia lapsia. Mutta geenikartoilla, joo, siis, se on sitten toinen ulottuvuus. Niin. Mutta itse sikiön manipuloiminen sillä tavalla, että niinku, hei, me tehdään tästä tosi atleettinen. Että niinku, ei mitään aborttiseulontajuttuja tämmöisiä, vaan siis ihan vaan suoraan tehdään jostain sikiöstä atleettisempi, niin tämmöistä ongelmakysymykset. Mutta yksi tulevaisuuden semmoinen mahdollinen uhkakuva on tämmöinen teknokraattinen faskismi. Ja että missä se ikään kuin se voima on se teknologia, joka menee itse asiassa just siihen, että mitä Heidegger kun teki näitä natsi-Saksan pohjafilosofiaa, niin siellähän oli tämä teknologian vastaisuus. Mutta voi olla, että tämä menee päälaille, että tulee vähän sitten tämmöinen ehkä toinen ajattelu, jossa menee sitten tämä teknologia kaiken yläpuolelle voimalliseksi asiaksi, että kyllähän meidän pitää vaan tehdä kaikkea niin kuin paremmin ja parempia ihmisiä. Niin kuin hänen ajatuksessaan ratsastettiin just silleen, että teollisuus on synnyttänyt kommunismin ja sitten niin meidän pitäisi niin kuin palata sinne meidän niin kuin verenperinnön niin kuin äärelle, että se niin kuin tavallaan mahdollistaa sen tietynlaisen faskismin sit niin kuin silloin. Niin se on ihan totta, mitä sä sanoit, että tämä niin kuin teknologia voi, se tieto voi vahvistaa sen myös, koska se ruokkii ehkä semmoista tietynlaista niin kuin ihmisen niin kuin, jotain semmoista niin kuin perimmäistä. Että se on, jos sulle sanotaan, niin kuin, että okei, sä voit nyt valita, että näistä ihmisistä, kenestä sä nyt pidät, niin jos sä pariudut tämän henkilön kanssa, niin te saatte next to täydellisiä lapsia, joilla on mukava elämä, ne ei kärsi hirveästi niin kuin sairauksista ja kaikki on niin kuin mukavaa, tiedätkö? Niin aika monet meistä valitsee niin kuin sen sitten niin kuitenkin. Niin jos tämä teknologia oikeasti niin kuin räjähtää, niin se niin, siinä on hirveästi uhkia, mutta onko se aina sillä teknologiakehityksen kanssa, että me ollaan aina ajateltu just tälleen, että me ajatellaan jotenkin täysin niin kuin absurdisti ja sitten kun ne teknologiset innovaatiot tulee, niin sitten me huomataan, että mikä nyt silleen niin, tiedätkö, niin mutta se on vähän eri asia, kun sulla on mekaanisia asioita versus sulla on tietoisuus, mitä sä rakennat. Tämä on just se, että mistä esimerkiksi Nick Bostrom, ruotsalainen filosofi, nyt avaruuskahvit menee aika syylevesille, mutta on puhunut niin just tämä, että jos tekoälystä tulee ihmistä älykkäämpi, niin ihminen ei voi koskaan vangita sitä tekoälyä. Eli tämä pätee samantyyppiseen asiaan, että esimerkiksi jos niin kuin apinat vangitsisi ihmisen, niin samalla tavalla ihminen, vaikka minkälaisia juttuja tekisi, niin se ihminen aina pystyy manipuloimaan niitä paremmin ja kehittämään itsensä ulos siitä tilanteesta. Niin tekoälyssä on tämä sama ongelma, että kun siitä tulee niin voimakas tietoisuus ja semmoinen prosessointikyky, mitä koko ihmiskunnalle ei ole, vaikka ne yhdistäisi voimansa, ajattelee akateemiset tyypit, niin ei voi koskaan ymmärtää sitä manipulaation tasoa käytännössä, jollain sitä on mahdoton vangita. Mä mietin vaan, että mitä sotiiko tämän perusajatuksen niin työväenliikkeen kanssa, niin rakenne synnyttää sen tietoisuuden ja niin kulttuurin, ja ihan pienissä määrin ehkä niin toisinpäin, mutta se ei ole sellaista. Tässä me ehkä puhutaan enemmänkin, siis tämä ongelma tämän tekoälyn on vaan enemmänkin se, että sulla on superälykäs asia, joka pystyy ottaa vallan kaikesta, koska on infrastruktuuri, joka on teknologinen, eli asioiden internet ja kaikki nämä asiat, niin sitä ei vaan pysty enää sit estämään millään tavalla, kun se saa sen vallan. Ja silloin tämmöiset niinku heitot Skynetistä ei edes ole kauhean foliohattumaisia, vaan se voi, ja sitten myös se, että tekoäly voi johtaa kaoottiseen tilanteeseen. Yksi toinen esimerkki, mitä käytetään, on se, että sä voit ohjelmoida tekoälyn, joka on hirveän tehokas, mutta yhtäkkiä se alkaa käyttääkin ihmisiä ravintona. Eli käytännössä yhtäkkiä laskelma, jonka kautta, että ihmiset vois kätevästi, niin niistä saisi tehty paremmin saippua koneista, mitä täällä tehtaassa on, niin sitten se alkaa metsästää ihmisiä. Nämä kuulostaa tosi absurdeilta. Ei, mutta foliohattu, mun mielestä se sopii avaruuskahvien niin tematiikkaan, että se ei haittaa. Mutta hei, miten tämä kaikki liittyy Tauskiin? Avaruuskahvit.
Koska Tauski tulee olemaan taas uusi supertekoäly ja osa teknokraattista faskismia. Se on paljon mahdollista. Oletko käynyt koskaan Tauskin keikoilla? En. Mutta mä oon kuullut, että se Pihliksessä esiintyy välillä, että siellä on se yksi sporttipubi. Niin Tauski on kuulemma ollut vetässä se keikko, mihin ei kuulemma olisi tullut paljon jengiä. Johonkin olisi päässyt kuulemma ilmaiseksi sisäänkin. Mä en pysy ihan kauhean paljon laskuissa, mutta onko Tauski tällä hetkellä raitis? En mä tiedä, onko se missään vaiheessa mukaan ollut edes raitis? Nyt ei puhuta Matti Nykäsestä. Eikö Tauskista? Nimenomaan. Tauskihan löysi jossain vaiheessa uskonnonkin, mutta mä en ole vaan... Löyskö? Joo. Okei, minkä uskonnon? Kristinusko tietenkin. Tietenkin. Niin, mutta kun se on ollut semmosia vähän niinku on-offi, vähän niinku ihan samalla tavalla kuin Matti Nykänen. Niin. Matti Nykänen ei ollut uskos mun mielestä missään vaiheessa. Ei uskos, mutta se raittiusjuttuja. Niin. Mutta mä en muista mikä tilanne, pitäisi varmaan googlettaa, että onko Tauski tällä hetkellä raitis. Niin, ja se varmaan joku 7 juttu ainakin niin löytys. Mun mielestä Tauski on niinku aika, siis tiedätkö kun nämä tämmöiset tietynlaiset niinku tyypit, nehän on siis ihan vastenmielisiä siis silleen niinku ihmisenä. Et sä niin kuin Jari Sarasvuo. Sun mielestä, niin. Mun mielestä Jari Sarasvuo on kuuma ja se voi sponsoroida vieläkin avaruuskahveja. Niin voisikin. Heti mä alan kehumaan Sarasvuot sen jälkeen, kun se antaa sitä rahaa. Niin. Siis tämmöiset tyypit niinku Tauski on just niinku Matti Nykänen ja täällä joku Johanna Tukiainen ja mitä näitä, jotka niinku siis nämä on niinku kategorisesti menee tämmöiseen niinku Ö-luokan niinku julkis, paitsi jos Matti Nykänen on ansioitunut urheilija, mutta ei ollut sitä tietenkään niinku pitkään aikaa. Ja laulaja. Ei laulaja. On Tauskikin laulaja. Ja TV-kokki myös. Okei, joo. Mitä Johanna Tukiainen sitten on tehnyt? Onko silloin jotain niinku... Tanssia, joo. Ja nykyään se on yrittäjä. Ja se on siis tanssia varmaan vieläkin, joo. Ja se on itse asiassa pidempääkin. Muistaakseni silloin, kun se tuli tää Ilkka Kanervan tekstiviestikohu, niin muistaakseni silloinkin sillä oli se yritys, jonka kautta se tosiaan niinku itse tanssia, mutta siellä oli myös muita tanssijoita, jos mä en muista. Joo, aika monella tämmöisellä niinku vastaavalla julkiksella on just joku tämmönen niinku tanssiin liittyvä niinku yritys. No, siis jotenkin tää niinku Ö-luokan julkisten tai tämmöisten seiska-julkisten niinku tää niinku skene, niin se on jotenkin tosi niinku hämmentävää. Just varmaan, että se ristiriita niinku, ja varmaan miksi ne myös on tosi mielenkiintoisia, niin syntyy nimenomaan siitä, että kun nämä tyypit on oikeasti tosi pahoinvoivia pillerinistejä, jotka hakkaa niiden puolisoita ja siis tekee ihan niinku, aivan niinku hirveitä juttuja niinku välillä, niin silti ne on vähän niinku semmosia koko kansan niinku suosikkeja. Et onko se, että ihmiset haluaa kaataa niinku oman paskasaaviset tavallaan? Eihän ne suosikkeja ole siis. On ne siis. Se on enemmänkin se, että ihmiset rakastaa vihata niitä. Antisankareita, mutta siis onhan ne sellaisia, tiiäksä, niinku, että ihmiset rakastaa seurata niiden niinku toilailua. Mutta just se, että se ei ole semmoinen, että se on suosikki tai se on sympatia. Niin, idoli tai sellainen. Että se on vaan semmoinen, että siitä nautitaan, että sitä saadaan vihata. Ja tämän takia Hottikset-sarjakin on perustettu ja ne tuottajat... Niin, tai ehkä se myötähäpeä ja vähän viha, enemmän. Niin. Mutta ihmiset tosissaan kato niitä. Temptation Island on juttu. Niin. Mutta tiedätkö, kyllä jotkut ihmiset katsoo niitä silleen, että siis mä oon törmännyt vaikka kuinka paljon ihmisiä, jotka katsoo esimerkiksi Temptation Islandia silleen, että kun keskustelee, niin tosi vahvoja tunteita herää. Että niistä ihmisistä, kun ne kertoo jotain juttuja. Totta kai ne tunteet, ne tulee sitten niitä jostain niinku omasta elämästä ja ne kertoo tälle, että ne eläytyy. Kun mä oon vähän silleen, että tulee se, että oikeasti eläydytkö tähän näin? Että niinku, missä vaiheessa toi tapahtui toi, että sä niinku eläydyt tähän sarjaan? Kun mulla on kuitenkin se, että mä tykkään tehdä omasta elämästäni semmoista niinku performanssia. Että mä tykkään olla semmoinen niinku oman elämäni trolli, tiiäksä. Että mä en halua olla niinku edes niinku liian vakavasti otettava, tiiäksä. Sen takia sä oot demari. Ja sen takia mä oon demari, joo, niin. Mutta ehkä sillä mä vähän viehätynkin jostain tämmöisestä Tauskia Tukiaista kaltaisesta hahmoista, että ehkä mulla olisi ollut tulevaisuutta niin kuin tällaisessa komiikassa, jota se on. Sehän maksettuu komiikkaa. Joo, ja siis tommoset suurten mediatalojen tuotantoyhtiöiden tuottajat on tosi alhaisia muotoja. Ne on siis semmosia tosi iljettäviä tyyppejä. Niin, että se on olla hyväksi käyttöä. Joo, ja ne tekee tommosia formaatteja ja siis on tiettyjä semmosia työpaikkoja, työaloja, mihin ajautuu oikeasti tosi oksettavia, iljettäviä ihmisiä. Just mä puhuin tästä niin isojen tuotantoyhtiöiden tuottajat, joiden tehtävä on tuottaa tämmöisiä formaatteja. Ai muun TV-tuottajia. Esimerkiksi.
joiden tehtävä tuottaa formaatteja, jotka tuottaa mahdollisimman paljon rahaa niillä. Ja siis niinku moraalilla ei enää mitään tekemistä asian kanssa. Ja sen takia siinä ajautuu semmosia tyyppejä. Mutta se on jännä, mutta se on jännä, että kapitalistisessa maailmassa on tiettyjä työpaikkoja, jotka oikeasti vaan ruokkii tätä hirveän paljon. Toinenhan on esimerkiksi niinku toi markkinointipuoli esimerkiksi. Kappalina-ala ehkä. Mainostoimistot, kaikki tämmöiset. En mä tietenkään tarkoita, että kaikki mainostoimistoissa on. Että sehän löytyy tyyppejä, jotka oikeasti hakee myös niinku artistista juttuja. Ja sitten on tiettyjä realiteetteja, että ne ei pakko tehdä rahaa, että me voidaan tehdä asioita. Ja sitten on tietenkin tuotantoyhtiöt myös, jotka oikeasti joutuu tekemään jotain tiettyä asiaa ja että ne voi tehdä nyt muita asioita, mutta sitten on mitä isommaksi se kasvaa, niin sitä isommaksi niin se käytännössä iso koko vartalon mulkkutoiminta kasvaa. Koko vartalo kyrpä. Niin, koko vartalo kyrpä mulkku. Niin. Saatana. Oliko tarpeeksi kikkeleitä nyt täällä? Oli kikkeleitä. Mä en tiedä, miksi mä tulin niin vihaiseksi, kun mä olen puhunut tuottajatyypeistä. Se on just itsereflektio. Avaruuskahvit. Hyvät avaruuskahvien kuuntelijat, sitten olisi taas aika valita muutama näistä parhaimmista yleisöpalautteista, mitä me ollaan tänne saatu. Meitä itse asiassa varmaan tosi paljon mieltä lämmitti tämän Markon kommentti tuolla Tuben puolella. Marko oli joskus aikaisemminkin kommentoinut johonkin meidän jaksoihin. Nyt hän oli jossain hoitojaksolla tuolla mestoilla. Lainaus alkaa. Sairaalassa oleilu on tunnetusti helvetin puuduttavaa. Lääkkeeksi avaruuskahvit. Lainaus loppuu. Hyvä, että lääke toimii. niin, kyllä on. Mutta helvetin kiva, että me voidaan tämä keskustelu jatkui sitten pikkasen tästä näin myös sen jälkeen. Toivottiin Markolle toipumisia ja luvattiin, että uutta jaksoakin tulee. Ja sehän onneksi tuli ajoillaan, mutta nyt ollaan itse asiassa, ehkä pitää olla vähän pahoillaan, että meillä nyt sitten kävi niin ikävästi mun sairasteluiden takia, että 1 viikko jäi nyt sitten välistä. Eihän tämä ole välttämättä tarkoitus olla viikoittainen. Eihän tämä välttämättä ole. Tietysti siellä kuulijat voi vähän kertoa kommenttia, että kuinka useasti te meidän erotiikkaa tihkuvia ääniä haluaisitte kuulla. Toinen kommentti tänne Tuben. CrossFit on kaapannut Nikon, eli taisiko tämän jakson nimi olla Nikon harmaa munakarva. Kiitos vaan, kiitos Juha vaan siitä. Niin tämmönen nimimerkki kuin Taikuriku kommentoi Miyamoto Musashi. Okei. Se kommentti oli tää Miyamoto Musashi. Se on se koko kommentti. Se on se koko kommentti. Mä ajattelin, että kun sä oot tommonen niinku pahoinvoiva mangamies, niin sä ehkä tietäisit mitä tää tarkoittaa, mutta siis mulle toi ei sano yhtään mitään, mutta mun mielestä oli tosi mielenkiintoista, että Taikuriku, jolla on joku kuunaama, niin tulee kommentoimaan meille vaan tämmösen nimen. Joo. Lisää tällaista. Meillähän on ihan sama millaisia kommentteja, että tulee kun lisää sitä niinku engagementtia. Jep, mä en ole varma, että olisiko ollut semmoinen, että mä olisin arvotellut, että minkä häntä nimi oli tai jotain muuta. Niin, tai liittykää siihen Guro-juttuun, mistä sä puhuit, vai oliko sulla jotain tämmöistä, ehkä, kuka sen Akiran piirtäjä oli? Varmaan vaikka se. Voisiko se olla se? Joo. Miyamoto Musashi, en mä tiedä. Hei Taikuriku, toivottavasti sä kuuntelet tämänkin podcastin tai mitä luultavasti ilmeisesti katsot tätä meidän YouTube-puolelta, niin sä voisit vähän avata, että mikä tyyppi toi Miyamoto Musashi on. Mut hei, siinä oltiin valittu meidän parhaat kommentit kaikista niistä sadoista. Joo. Pienet sille. Ja hyvää avaruuskahvien kuuntelija, sä voit löytää meidät Facebookista, Instagramista, YouTubesta ja iTunesista nimimerkillä avaruuskahvit. Ja muun TV-podcasteista. Niin, ja tietenkin muun TV-podcasteista. Kovasti toivotaan, että laittelette tästäkin jaksosta ja aikaisemmistakin mielellään kommentteja ja latailette. Ja meillä on edelleenkin se kilpailu käynnissä. Että jos te laittelette niitä 5-tähtisiä arvosteluja sinne iTunesiin, niin sitten jossain vaiheessa, kun meillä oli joku raja, oliko 10 kappaletta vai 20 kappaletta pitää tulla. Jotain sinne päin, ei tarvitse muistaa. Ei me tarvitse muistaa, ei ole mitään merkitystä. Sitten kun niitä on tullut meidän mielestä mukava määrä, me valitaan sieltä 1 tai useampi meidän mielestä tosi erityisen hauskoja arvosteluita ja sitten
Annetaan sille Nikon harmaan munakarva. Annetaan sille Nikon harmaan. Et ois nyt spoilannut sitä meidän palkintoa. Kaikki odotti, että se on jotain tosi huikeeta, mutta sit mä oonkin vaan pinsatin nyppinen yhden harmaan munakarvan. Ja sitten mulla ei enää niitä olekaan. Onko sulla jotain tärkeää sanottavaa tähän loppuun? Ei, mä varmaan voisin avaa jääkaapin. Joo. Mennä jääkaapille. Joo. Ja sit ottaa jääkaapista ulos jotain. Ja sit kuuluu tämmönen Avaruuskahvit.